No niin, me olemme palanneet. Elokuvan entiset Bertit, tulevat Camembertit tai Lambert, ihan kuinka vaan. Ja tänään me olemme palanneet varsin räjähtävissä merkeissä, nimittäin nyt sinä katselet ensimmäistä. Oi, Walter Hill-maratonia, eli kyllä. Sitähän on tässä meillä kyselty ihan niin kuin sitten heti Peckinpah-maratonin jälkeen. Kyllä, niin kuin... ja ollut meilläkin hyvin pitkään puheessa. Todellakin että tässä jos missä on ohjaaja, mikä ansaitsee myös tuota hyvinkin syvään luotaavan retrospektiivin tavalla tai toisella. Ja... Ehdottomasti. Ja nyt ei tehdä sillä että mennään ihan järjestyksessä koko filmografiaa läpi, mutta otetaan muutama tämmöinen erilainen maratonijakso sitten, että pyritään aika lailla kokonaan käsittelemään filmografia, mutta ei välttämättä siinä järjestyksessä, mitä Peckinpahissa totuttiin tässä järjestyksessä. Mutta... Ihan ekana otimme käsittelyyn sitten tämän pikku leffan nimeltä Southern Comfort. Ja tää oli lähinnä sen takia, koska Vinegar Syndrome-niminen butiikki-labeli tuolta USAsta on pistänyt ulos tämmösen hienon special editionin siitä. Ja myös Jerellä oli tässä oma kappale siitä sitten tilattu, eli VSU, mikäs tää numero oli, VSU08, niin on tämän serial number, eli Vinegar Syndrome Ultra, eli 4K Ultra HD -painos tästä hienosta filmistä, joka on ollut sitten meikäläisenkin hyllyssä vaikka kuinka kauan valkokoppasena Torn Eminä ja sitten myös valkokoppasena surullisen kuuluisena Future-filmin DVD:nä, jonka kyllä kuvan laatu on omaa luokkaansa. Se on hyvin vahvasti malli- ja putkitelevisioaikakausi, ja sen kyllä huomaa. Kyllä. Mutta nyt meillä oli ilo ja kunnia katsoa tämä klassikko leffa vuodelta 1981, niin oikein kunnon teräväpiirto kuvalla, tai ne on Ultra HD-kuvalla. Ja, mulla oli tosi kauan siitä, kun olin viimeksi kattelut tämän, mutta sulla ei vissiin ihan kauhean kauan. Siis sanotaan näinpä, että varmaan viimeisen 3 vuoden aikana olen tämän viimeksi nähnyt, ja tosiaan tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä näin tämän niin kuin aikuisten oikeasti hyvällä kuvanlaadulla. Se tosiaan se valkokoppa, Future-filmi DVD, on näytellyt hyvin suurta osaa omassa kokoelmassani tälleen aikaisaatossa. Ja jokainen kerta, kun elokuvan olen ennen tätä nähnyt, niin on tullut siltä kyseiseltä levyltä. Ja tosiaan olihan tämä aika moista nähdä nyt sitten. Tämä on tietynlainen kulttuuriteko, koska siis tosiaan ilmeisesti sitä alkuperäistä kameranegatiivia ei vaan yksinkertaisesti ole olemassa. Ei ole. Eli jostain mä luin tuosta Vinegar-syndromen tästä projektista, että he oli joutunut käyttämään siis 35 millistä interpositiivia, eli siis suomeksi sanottuna semmoinen niin kuin teatteriprintti, siis semmoinen, mistä sitä on esitetty. Ja kyllä se nyt huomaa tässä, että jos vertaa johonkin parhaimpiin restauraatioihin, niin ei tämä nyt ihan niiden tiedätkö, samalla viivalla, että kuva on niin kuin varsin tämmöinen niin kuin raetta on. Hyvin rusoinen ja rakeinen ja myöskin niin kuin siis huomaa, että valaistusolosuhteet on ollut vähän niin ja näin. Mm. Ja tiedätkö, siis tässä kun me katseltiin tätä elokuvaa ja verrattiin tätä Predatoriin, mutta myös Predatorissa on sama ongelma. Eli ilmeisesti siinä on ollut, niin kuin 80-luvulla on ollut suuria haasteita siis siinä, että kun mennään kuvaamaan metsään, niin se... Siis siellä se valaistusolosuhteet vaihtelee niin paljon, niin siis pitää käyttää niin sanotusti tämmöistä niin kuin nopeampaa filmiä, että voidaan kuvata pienemmissä valaistusolosuhteissa, ja se sitten aiheuttaa sen, että se kuvaan tulee valitettavasti myös sitten paljon enemmän raetta sitten. Kyllä, ja siis varsinkin tässä elokuvassa näkee, kun tässä on tosi vahvassa osassa tässä elokuvassa on tosiaan toi kunnon räme bayou miljöö, eli tosiaan niin kuin hyvin suosilmäkkeinen metsä ja siellä on tosiaan nämä suojäkälät ja muut vastaavat hyvinkin isossa osassa ja luonnonvalo ja kaikki tämmöinen, niin siinä näkee muutamissa kuvissa, missä niin kuin selkeästi on
että nyt on muuten luonnonvalo täynnä, nyt kuvataan tämmöinen hieno lähikuva kasvoista ja vastaavaa. Silloin näyttää tosi hyvältä kuva. Kyllä. Sitten taas vähän, saattaa jopa samassa otoksessa vaihtua se, että okei, nyt menee pilveen, sitten se tulee enemmän rakeiseksi se kuva. Kyllä, kyllä. Joo. Mutta ehkä me mentiin tässä vähän asioiden edelleen, että kerrotaan nyt ensin tästä elokuvasta niille, jotka ette tätä nähnyt, niin siis tämähän kertoo yksinkertaisuudessaan siitä, että tämmöinen Yhdysvaltain kansalliskaartin tämmöinen joukko-osasto, tai pieni pataljoona, miksi se sanotaan, niin lähtee sitten sellaiseen rutiinin tehtävälle, että mennään paikasta A. Harjoittelu, siis tosiaan tämmöinen kansalliskaartin viikonloppuharjoitus, eli samanlaista meininkiä, mitä nyt Suomessa on ihan reservikertausharjoitukset ja tämmöiset, eli pitkä viikonloppu metässä ja tosiaan tämä meidän ydinporukka, missä sitten on nämä meidän päähenkilöt, niin he ovat tämä NK-tiedustelujoukko sitten ja heidän tehtävänsä on niin kuin kulkea sen tosiaan rämeen metsän läpi paikasta X paikkaa Y. Ja tosiaan, kuinka ollakaan, niin sillä matkalla sitten tosiaan on käynyt ilmi, että hitto vieköön kartta ei pidä paikkaansa, koska tulvat ja kaikki muut on pistänyt tämän rämeen metikön ihan uuteen uskoon. Ja tässä sitä nyt ollaan sitten keskellä ei mitään, joko A pitää kääntyä takaisin ja aloittaa alusta, jolloin koko viikonloppu menee ihan persuksilleen. Tai sitten B, ruveta improvisoimaan ja jätkillähän on siinä sitten suurena motivaattorina tämä Keith Carradinen päähenkilön järjestämät prostituoidut siellä maalissa odottamassa, että saa sotilaspojat vähän viikonloppuhumppaa aikaiseksi siinä. Ja jätkät sitten tämän motivaattorin tosiaan rohkaisemina, niin tosiaan tulee siihen tulokseen, että eihän me nyt takaisin ruveta lähtemään. Niin. Me pöllitään tuosta muutamat kajun metsästäjien kanootit ja lähdetään tuo suon rämeikön yli niin, että heilahtaa. Joo. Ja tosiaan, no senhän jälkeen sitten homma vähän pääsee perkelöitymään. Just näin, että kun ne on mennyt sellainen veneillä sitten, niin sitten nämä kajun tyypit saapuukin yllättäen paikalle, kun ne ei aikaisemmin ollut siinä. Niin sitten tämä yksi jokeri tästä porukasta vierestä päättää, että se alkaa ampua näillä räkäpäillä niitä kohti sieltä kanootista. Ja hassuttelemaan jätkien kustannuksia. Siitähän tämä niin sanotusti perkelöityy, kun yksi näistä kajun tyypeistä sitten vastaa kovilla. Ja ampuu sitten tätä joukkueen johtajaa suoraan päähän hidastettuna, niin putuun pääräjähtää. Terkkojouten pääräjähtää niin, että tusaa. Kyllä, ja siitähän sitten alkaakin niinku tämä tämmöinen niinku metsästysreissu, että tämä porukka yrittää päästä sinne, no johonkin, pois täältä mettästä. Ja siis samaan aikaan sitten tämä metsästysporukka, alkuperäisiä näitä ranskaa puhuvia kajuun, miksi nyt sanotaan räme-ihmisiä, ne metsästää niitä siinä. Tämä on hyvin tämmöinen simppeli selviytymistarina. Joo, siis tämä on niin käytännössä katsottuna hyvin vahvasti Syvänjoen hengenheimolainen sillä erotuksella, että tosiaan mikä tässä elokuvassa on minun mielestä yksi selkeästi vahvimpia elementtejä on se, että nämä päähenkilöt, mitä me seurataan, ne on täysiä paskapäitä. Niin on. On niin tosiaan, siis nämä on ne tyypit, jotka tulee sinne paikan päälle riemumaan ja vittuilemaan, pöllii toisten veneet, ammuskelee niitä räkäpäillä ja nauraa paskaisesti päälle. Joo. Ja sitten niitä motivoi niin kuin hyvin tämmöiset epäkunnialliset aiheet. Esimerkiksi just niin päästä paneen ja sitten niin kuin se, ne, että niin kuin, tämäkin, vaikka tämä esittää sitten tämä, mikä perii tämän johtajuuden, niin esittää, että se on niin kuin kunniallinen äijä, mutta senkin, kun ne löytää sen yhden kajun ihmisten kämpän, niin nehän menee heti ryöstään sen. Kyllä. Niin ajattelet, että ai saatan, nyt saadaan panoksia, ruokaa, kaikki. Se niin kuin sanoo sitä, että sota saaliiksi. Niin kuin, että minkälaisessa maailmassa tämä porukka niin kuin elää. Ja siis tämä just näiden porukan kusipäisyys tulee heti ensimmäisessä kohtauksessa hyvin selväksi tässä, että kaikki näistä on vähän semmoisia moraalisesti häilyviä ihmisiä. Paitsi sitten elokuvan päähenkilö on ehkä kunniallisin, jota esittää Powers Booth. Kyllä. Eli tosiaan Keith Carradine ja Powers Boothhan on tämä elokuva niin kuin ne varsinaiset päähenkilöt. Hyvikset. Ja niin. Carradinekin, se on hyvin arvelluttava hahmo kaikki mahdollisin puolin tämä Spencer, eli just tämä, että motivoi kavereita sillä, että on hommannut heille huoria ja kaikkea tämmöistä. Ja tosiaan suhtautuu kaikkeen vähän niin kuin silleen haistattelevalla asenteella. Ja Powers Booth on sitten tämä teksasilainen tyyppi, joka on syystä X komennettu tähän louisianalaiseen kansalliskaartiin. Ja tosiaan elokuvan alussa on aivan äärettömän hyvä tavallaan niin kuin hahmon kehityshetki, että kun Powers Boothilta kysytään, että no
Että tota kai, onko tämä nyt yhtään sen parempi porukka kuin sillä Texasissa kansalliskaarti, ja se sanoo vastaukset, että ihan täysiä mulkkuja ne on nekin, että ehkä tämä porukka on edes niin kuin murto-osan parempi, johon Keith Carradine vastaa, että niin no, meidän tehtävä yleensä on vaan niin kuin kaasuttaa opiskelijoita ja hakata mustia, että niin kuin tosiaan huomaa, että 60-70-luvun kansalliskaarti, kaikki tämmöiset kontroversiaalisuudet on aika läheisessä muistissa. Niin, sanotaan näitä lähihistorian perinteet ovat hyvin muistissa, vaikka tämä on siis 81 vuodelta. Mutta sen verran, mitä mä tästä, tätä lueskelin tätä buklettia, mikä tulee tässä mukana tässä Vinegar-syndromen painoksessa, niin siinä sanotaan, että tämä Cassar on kirjoitettu jo 76, ja sitten toi Walter Hill sanoi, että se halusi välttää kaikkea tämmöisiä niin kuin Vietnam-sota-allegorioita, mutta siis kyllähän se, kyllä se on aika selvä tässä, että niin kuin ollaan tuntemassa tuntemattomalla maaperällä. Ollaan hyvin eksoottisessa ympäristössä. Mm. Ja täytyy sanoa vielä tähän kaneettina tämä, että siis niin kuin hienosti kuvattu, ja siis tämä rämen näyttää tosiaan niin kuin erämaalta. Oh. Mä en tiedä, missä, siis kuinka kaukana tämä on oikeasti sivilisaatiosta kuvattu, mutta se näyttää siltä, että ei ole niin kuin mitään missä. Kyllä. Pelkästään vaan niin kuin, teksää vettä ja puita ja kaiken näköisiä saakeli. Joo, sitä muodostuu semmoinen painajaismainen maailma oikeastaan. Se on niin kuin koko tämä odysseja, mitä ne kulkee tosiaan siellä metsässä, yrittää epätoivoisesti päästä pois sieltä, niin se on koko ajan, siinä on tämmöinen tietynlainen pahaenteinen fiilis ilmoilla. Ja tosiaan silleen, tota, vähän niin kuin tämä olisi jonkinlainen kiirastuli tai jotain muuta vastaavaa. Mm. Amerikkalainen helvetti. Kyllä, amerikkalainen helvetti. Ja myöskin siis se vihollinen siellä, vaikka ne on amerikkalaisia, ne on silti alkuperäistä väestöä, tai no ranskalaisperäistä väestöä, joka ei puhu niin kuin heidän kieltään. Ei sanakaan englantia, että kaikki puhuu ranskaa, ja siitähän se tulee sitten tämä niin kuin kommunikaatio-ongelmat ja muuta vastaavaa tämmöistä. Ja se näiden tyyppien, niin kuin, voisiko sanoa, että sanalla sanoen paskamainen asenne niitä tosiaan niin, paikallisia niin, kohtaan, että niin. Jätkät tulee isosta kaupungista sinne remuamaan ja röhkimään ja riehumaan, niin. Ja paikalliset on niin kuin juntteja ja muita vastaavia, että eihän näitä nyt tarvitse kunnioittaa niin, millään niin. Tavalla, että ne väistää, kun me käsketään. Ja... Joo, ja siis siinä, niin kuin, mitään nyt spoilaamatta, mutta niin kuin se ihan viimeinen kuva tässä leffassa, niin kuin, se kuvastaa just sitä, että kun lopulta saapuu nämä pelastajat paikalle, niin se on esitetty sillä uhkaavalla tavalla, että niin kuin, tavallaan niin kuin Walter Hill kääntää pöydät, että olemmeko me ne pahikset sitten. Ja okei, okay, mä en tiedä, tarviko tämä tämmöistä alleviivausta, mutta niin kuin, kyllähän siinä selvästi niin kuin on. Tämä teema on niin kuin koko ajan kautta tämän elokuvan, että nämä äijät on niin kuin tunkeutunut paikkaan, jossa heidän ei pitäisi olla. Verrattuna sama, että niin kuin Amerikka vastaa Vietnamiin. Esimerkiksi. Niin kuin, niin kuin, hei, come on, ei sitä tarvitse kauhean kaukaa hakea kyllä. Joo, ja siis tosiaan tämän lopun nimenomaan se hyvin painajaismainen kohtaus, kun miehistörekat saapuu paikalle ja kuvataan tosiaan hidastettuna Amerikan armeijan tähtejä, auton kyljestä ja kaikkea tämmöistä, niin se väki pakollakin herättää sen kysymyksen katsojalle, että mitä tapahtuu tämän jälkeen? Niin. Että Nyt kun tämä armeija saa tietää, mitä täällä on tapahtunut, niin onko se niin kuin silleen, näkeekö ne sen asian sillä tavalla, että no nämä meidän jätkät, nämä sikaili täällä menemään, että mitä jos vaan niin kuin painutaan vittuun täältä ja leikitään, että mitä ei tapahtunut, vai tuleeko sitten retaliaatio? Kaikki se jätetään täysin avonaiseksi ja tälleensä, niin siinä on kanssa vähän tämmöistä tietynlaista pahaenteisyyttä siinä kaikessa. Joo, kyllä. Ja siis tämä on hyvin niin kuin, visuaalisesti onnistunut elokuva. Ja siis sellainen, niin kuin, kaikki tämä visuaalisuus ja musiikki, mitä on vähän tässä, Ray Cooderin musiikki ja Andrew Laszlon kuvaama, niin tämä kaikki tukee tätä teemaa, pahaenteisyyttä. Ja niin kuin, siis se, justiin se viimeinen 15 minuuttia, mikä sijoittuu sitten tämmöiseen Kajun kylä, missä on sitten tämmöiset juhlat käynnissä, niin se on mun mielestä masterclass tässä niin kuin jännityksen rakentamisessa ja siis siinä, että niin kuin välttämättä sun ei tarvi musiikilla alleviivata sinne. Ja siis tää on yksi niistä siisteistä tämmöisistä niin kuin, voisiko se sanoa taistelukohtauksesta, mutta niin kuin siis semmoisessa loppukohtauksessa, missä niin kuin on tämmöinen monotoninen musiikki, mikä ei varsinaisesti niin kuin reagoi. Ikään kuin se musiikki vain todistaa niitä tapahtumia, mitä siinä tapahtuu. Esimerkiksi viimeinen mohikaani. Siinä on samanlaista. Esimerkiksi sillä erotuksella, että se on, tässä se musiikki tulee niinku siitä ympäristöstä. Mm. Se ei ole leffaskorea silleensä, vaan se on tota ne juhlat, mitkä siellä niin. On, niin se musiikki kuuluu. Että siinä on taas
mulle tuli hyvin vahvasti siitäkin ja monesta muustakin asiasta mieleen Sam Peckinpah. Mm. Ja Walter Hillhän oli tosiaan Sam Peckinpahin enemmän tai vähemmän oppipoikia. Niin tota... Eikö se oli tuossa Getawaysta, se on uncredited toi apulaisohjaaja. Kyllä, ja oli käsikirjoittaja. Käsikirjoittaja ja tuottaja taisi olla jossakin määrin kanssa ja tällaiset. Mm. Että kyllä sitä selkeä yhteistyöhistoria on ja tätä elokuvaa katsossa viimeistään kyllä näkee, että on siellä siis, jotakin niin kuin kumpeja otettu. Siinä on ihan selkeästi siellä lopussa varsinkin muutama semmoinen leikkaustyyli. Ihan suoraan Peckinpah-leffasta otettu. Sikoja vedetään, teuraansa ja samaan aikaan nämä tyypit yrittää paeta siellä. Kyllä. Sitten tulee blood squibi ja hidastettu. Voi pojat, kuulkaa, se on hieno elokuva. Siis tosi hyvin onnistuttu, hyvin tehty elokuva kautta linja ja tosiaan niin, en mä tiedä, onko tämä sittenkään, onko tämä välttämättä Walter Hillin parhaita filmejä, tai no, on tämä varmaan parhaita. Parhaimmistoa kyllä, niin, siis mutta onko se paras, ei todennäköisesti, mutta ihan siellä kärkikahinnoissa mun mielestä. Kyllä. Että Walter Hillin filmografiassahan on äärimmäisen mielenkiintoista tosiaan se, että se oli todella pitkään, todella niin kuin yhtäjaksoisesti kovalaatuista kamaa. Mm, totta. Että vaikka siellä oli taloudellisia floppeja välissä ja tälleen, niin mulle tulee niin kuin just mieleen, että kun John Carpenterit ja muut vastaavat, mitkä olivat urallansa hyvin tinkimättömiä elokuvan tekijöitä. Ja se näkyy sieltä alkupääfilmografiasta siinä, että vaikka tulee taloudellista floppia, niin se ei tarkoita sitä, että elokuva olisi huono, vaan päinvastoin semmoinen elokuva, mikä herää sitten ehkä 40 vuotta myöhemmin ihan uuteen arvostukseensa. Joo, ja siis tässä justiin se, kun mietittiin tätä maratonia, niin hyvin vähän Hillin filmografiassa on semmoisia niin varsinaisesti siis todella huonoja filmejä. Ne rupeaa tulee vasta 2000-luvulla tosi vähäisiä poikkeuksia. Ja myös niin kuin, hyvin vähän siis semmoisia niin epäkiinnostavia filmejä. Mm-hmm. Että niin kuin, kyllä se on pitänyt hyvin tämmöisen mieselokuvalinjan. Ja voisi kyllä sanoa, että Southern Comfort on ehkä niin kuin, varmaan Hillin miehissä filmografiassa ihan siellä niin kuin, top miehis päässä kyllä. Joo, ja siis tämähän on tämmöistä niin kuin tietyllä tavalla, tietyllä hyvällä tavalla semmoista törkyistä maskuliinisuutta. Mm. Että, toksista siis, maskuliinisuutta. Tässä on toksisia maskuliinisuusäijä kyllä. Niin kuin, siis nämä äijät on niin kuin, täysin niin toksisia. Se varmaan kukaan ei voi sitä kiistää kyllä. Joo, ja siis tosiaan, niin kun mainittiin tuossa aikaisemmin toi Predator, niin tällä katselukerralla mä näin tässä niin kuin hämmentävän paljon yhtymäkohtia nimenomaan ekaan Predator-elokuvaan, että totta kai joo, miljööt, totta kai asetelma, että sotilasjoukko, joka on näkymättömän hyökkää ja armoilla ja häviää ihan niin kuin sille 100-0, mutta mikä se ehkä se suurin oli tosiaan, mikä itselleni bongaantui tässä, oli nimenomaan se, että kun Predatorissahan on se idea, että meillä on tämmöiset ultramaskuliiniset niin kuin sexual tyrannosaurus, killing machine -porukka ja niin edes poispäin. Ja sitten tulee se yksi vaan näkymätön vihollinen, joka strategialla, taktikoinnilla ja kaikilla tämmöisellä saa tosta noin vaan pyyhkii lattioita sillä porukalla. Niin tässä on tietyllä tavalla samanlainen asetelma, että nämä jätkät tulee paikan päälle vitun kusipäisellä ylimielisyydellä ja sikailulla ja ihan sille, että me ollaan Amerikan rimmejä, me tehdään mitään huvittaa. Niin, sitten ne häviää tuommoiselle puskajussilaumalle ihan, niin kuin, silleen, ihan läpsytelle, koska ne antaa sen ylpeyden olla sen tavallaan heidän kantava voimansa. Eikä pidä myöskään sitä unohtaa, että tässä on myös yksi äijä Predatorista. Billy! Kyllä, Sonny Landham. Sonny Landham, mutta se ei ole iso rooli. Se on siellä lopussa, näkyy selvästi, että se on että himonussi ja viikset naamallaan sitten. Että sitä välttämättä edes ehkä tunnista heti, että se on Billy. Mutta kyllä Billy on. Sonny Landham näytteli myös sitten 48 Hours, josta sitten varmaan puhutaan jossain vaiheessa myöhemmin. Hyvin suurella todennäköisyydellä. Lisäksi haluaisin pointata tähän pienen myös yhtymäkohdan tähän Predatoriin. Tämä on ehkä vähän niin kuin reaching, mutta niin kuin tämä on tuottanut David Kyler ja käsikirjoittanut David Kyler. Ja ne oli tuottamassa siis Walter Hill ja käsikirjoittamassa Alieni. Niin voidaanko tästä ottaa semmoinen pieni hyppy tähän toiseen niin monsteri-franchiseen sitten. Mutta, on se siis vähän stretch, mutta se on hauska. niin, se on hauska stretch. Mutta niin kuin David Kyler ja Walter Hillhän teki pitkään yhteistyötä kyllä näissä niin kuin tuotantohommissa sitten. Että niin kuin David Kyler varmaan tuotti varmaan
ainakin alkupäästä suuren osan näistä leffoista kyllä sitten. Kyllä joo, ja siis tässä on nimenomaan tämmöistä tietynlaista Walter Hill ensemblea, että on tosiaan Giler tietenkin siellä ja Ray Cooder musiikissa, Andrew Laszlo kuvaamassa, että tosiaan Laszlohan tais alkupäästä kuvata suurimman osan Hillin elokuvista, ainakin Warriorsin, ja tota, väittäisin, että taisi olla 48 Hoursitkin ja driverit ja tämmöiset, että niin kuin hyvin paljon yhteistyötä. Ja mitäpä sitä hyvää kaavaa saakeli muuttamaan, että tämä kerjossakerta toimii, niin kannattaa toistaa. Ja kyllä, Raivoisa ajojahti, se toimii kyllä, ja ei tässä mitään muuta on varmaan sanottavaa kuin jos pisteytetään tähän sitten. No jos sanotaan tälleen, että 4,5. Ihan, siis, ihan päivänä minä hyvänsä se vähintään 4 tulee tosta noin vaan. Ja 4,5 ihan vaan sen takia tosiaan, koska tämä on aina ilo katsoa. Kyllä. Ja tämä on semmoinen elokuva, mitä voin hyvin vakavalla naamalla suositella ihan kelle tahansa. On oikeasti, tässä on sitä amerikkalaista elokuvan tekoa oikeastaan niin kuin parhaimmillaan, kun miettii, että samassa mikstuurassa on hyvä Hollywood perusviihde, mutta sitten samaan aikaan semmoinen oikeasti hyvin tehty, rakennettu elokuva. Joo. En kiistä yhtään, mitä sä sanot tässä. Että niin kun, ja täytyy sanoa, että vielä niin kun tämä piste iin päälle, tämä ei olisi välttämättä niin iskevä filmi, mutta tämä piste iin päälle tässä on nimenomaan se viimeinen 15 minuuttia, joka tekee sen niin kun, tavallaan kaiken sen ansainnuksen, sen kiiras tulee, mikä läpi tässä on menty sitten. Se on kyllä mestarillista elokuvan tekoa parhaimmillaan kyllä. Mutta mä jätän kuitenkin parantamisen varaa vielä, niin mä sanon 4 tähteitä tänään. Niin jätetään siihen vielä pisteitä, mitä voidaan nokittaa sitten. Kyllä. Joo. Ei mitään, mennään katsomaan seuraavaan. When you cross the line, sometimes there's no way back. What the hell you white boys doing up here anyway? Go, it's all about go. Trespass. No niin, sitten olemme katsoneet seuraavan elokuvan tässä meidän hienossa Walter Hill-ekskursiossa, Walter Hill maratoni ykkösessä, ja se valikoitui sitten tämmönen elokuva kuin Trespass, joka itse asiassa muuten katsoja Henk Meister sieltä pisti silloin ystävällisesti lahjoitusboksissa tulemaan, niin pääsimme sitten katsoja. Jere ei ollut ikinä nähnyt tätä elokuvaa, ja mä olin nähnyt tämän elokuvan siis viimeksi varmaan 30 vuotta silloin 90-luvulla, eli tämä on elokuva vuodelta 1992, ja sen on tuottanut sitten Robert Zemeckis ja Bob Gale sitten, ja tässä näyttelee niinkin mahtava näyttelijäkaarti kuin Bill Paxton, Ice-T, William Shatner, Ice Cube, ja sitten oli myös Tiny Lister, ja sitten toi, ei muistata nimeä, Argyle Die Hardista. Argyle Die Hardista, oli Glenn Plummer oli siellä myöskin tuttu naama. Ja sitten tämä tyyppi tuosta Die Hard kakkosesta. Art Evans. Art joo, Evans, joka oli. Tämä oli tämmöinen lievä tosiaan Die Hard 2 kettyketer. Joo, kyllä. Että Die Hard 1 ja Die Hard 2 kettyketer, kyllä, koska William Shatnerhän oli sitten toi General Stewart siinä. Mutta tämä ei ole se elokuva, tämä on jotain ihan muuta. Eli tämähän kertoo siitä, että pari tämmöistä palomiestä sitten sattuu paikalle, että semmoinen joku rosvo, pikku rosvo tällään on tulipalon keskellä, ja se sanoo, että sori, anteeksi Jumala kauheasti tällä, ja antaa sitten lippaa, missä on sen aarekartta niin sanotusti, ja sitten pääsee tästä jyvälle ja matkustaa sinne, mikä se oli? St. Louis, juu. Semmoinen joku tommoinen tehdasalue sitten, hylätty tehdasalue sitten, hylätty paikka, ja siellä ne sitten saa päähänsä, että se kartta kertoo siitä alueesta, ja ne hoksaa, että siellä on niinku piilotettu semmoinen 50 vuotta kateissa ollut kirkon kulta-aarre, että kyllä. Kaiken näköistä maljaa ja kaikkea, mitä siellä hirviä on. Hirviä määrä kultaa, mitä on pöllitty joskus 40-luvulla, ja tosiaan sitten rosvo tullut synninpäästömeininkeihin siinä kuolemansa hetkellä ja tälleensä. Ja kuinka sitten ollakaan, niin siellä sitten paikalliset jengiläiset korjaan bisnesmiehet, niin kuin ne asian itse ilmaisevat, niin tulevat sinne vähän hoitelemaan hommiansa. Ja näinhän siinä käy, että yksi kaveri siellä sitten pistetään kylmäksi, ja Paxton ja Sadler sen sitten todistavat ja sen jälkeen alkaakin tämmöinen tietynlainen piiritystilanne siitä, että nämä bisnesmiehet yrittävät sitten päästä käsiksi näihin veijareihin, että ei jätetä todistajia, ja ihmettelevät, että no mitä helvettiä, kaksi täysin randomia
valkoihoista tekee täällä alueella, että tässä on pakko olla jotain mätää. Mm. Niin plus, että ne ottaa Bill Baxton ja William Sadler ottaa panttivangikseen yhden näistä sitten, tämän, joka sattuu olemaan tämän Aistiin pikkuveli, eli Argyle, kyllä. Die Hard ykkösestä. Ainakin niin mä luulen, että se oli se ihan samannäköinen äijä. Kyllä, kyllä. Niin. Eli siinä tulee just tämmöinen niin kuin, vähän niin kuin hyökkäyspoliisiasemalla tyylinen asetelma, että niin kuin, no, tyypit on toisessa huoneessa, pahikset toisessa paikassa, mutta sitten taas niin kuin, no se ei nyt varmaan kauheasti spoilaa sitä mitään, mutta niin kuin se, että ne löytää kuitenkin sen kullan sieltä sitten kaikkien yhteensattumien jälkeen. Ja sitten tavallaan tämä muuttuu siinä vähän niin kuin Sierra Madren aarteeksi sitten. Eli tämä kulta saa niin kuin kaikki, periaatteessa kaikki, jotka siihen koskevat, saa sitten niin kuin tällainen niin kuin kullan ekstaasi ja merettämään järkeensä kyllä. Juurikin näin, ja se homma perkelöityy siitä aivan niin kuin järjetöntä vauhtia ja... Ja se vauhti on itse asiassa tämän elokuvan niin kuin yksi ehkä tämmöisistä, niin voisiko sanoa, että mielenkiintoisimmista kantavista voimista. Tämä kulkee aivan järjetöntä nopeutta tämä elokuva. Siis että... 5 minuuttia, silloin ne on jo matkalla tänne mestolle. Ja sitten se hyvin vähän on semmoista mitään backstoria tai mitään semmoista. Ja ehkä jopa olisi voinut toivoa vähän semmoista. Esimerkiksi tämä William Sadlerin hahmoa, että vaikka se selittää, että joo, mä tarvin tätä kultaa, koska mulla on vittu perse auki. Että niin kuin, näin, mutta niin kuin ehkä jotain backstoria, että miksi se on sit kuitenkin niin laskelmoiva ja tällainen niin, niin badass. Kyllä. Ehkä just joku tämmöinen perus, että joo, mä oon entinen Navy SEAL tai jotain. Mutta niin kuin, sen voi ehkä itse kuvitella sitten. Että ehkä se oli jopa virkistävää, että kerrankin näin ei ollut sitten. Niin, siis tämä on ihan balls to the wall -toimintaa niin siinä suhteessa, joo, että siinä ei anneta ihan liikaa hengitystilaa ja niin edes poispäin. Ja se on tietyllä tavalla äärimmäisen kiehtovaa tässä elokuvassa, että kun ne tyypit on siellä yhdessä huoneessa lukittautuneena ja bisnesmiehet yrittää keinolla millä hyvänsä päästä koko ajan sisään ja jatkuvasti aseet laulaa, koko ajan hakataan seiniä palasiksi ja kaikkea muuta tämmöistä. Siinä ei ole niinku sekunninkaan rauhaa. Ei ole, ja siis tämä on niinku hirveän niinku hieno saavutus, ottaen huomioon, että tämä on tosiaan tämmöinen niinku suljetun tilan yhden idean elokuva. Silti ne koko ajan pystyy... Niinku, onko tämä Walter Hillin käsikirjoittaman, niin kun, ei ole, tämä on Bob Gale ja Robert Zemeckisen käsikirjoittama. Eivät pelkästään tuottaneet, mutta niin sitten kirjoittivat. Mutta hirveän niin kun, hyvin onnistunut siinä mielessä, että tämä koko ajan onnistuu vähän niin kuin kääntäen pöydät aina niin kun, uuteen asetelmaan, vaikka ollaan niin kun, periaatteessa tylsässä ympäristössä, niin kun, tämmöisessä hylätyssä vanhassa tehdasrakennuksessa, niin voisi kuvitella tätä 100 minuuttia, voisi, että okei, vittu, miten tässä on keksitty näin paljon sisältöä, mutta tämä ei todellakaan tunnu siltä, että tämä kestää 100 minuuttia. Siis tämä rullaa todella hyvin eteenpäin, kuin pikajuna, toimii kuin junavessa, niin kuin saakeli, kautta linjan kyllä. Joo, ja siis kertoo jotakin siitä, että siinä vaiheessa, kun itsekin tosiaan ensimmäistä kertaa nyt sitten tämän elokuvan näin, niin jossakin vaiheessa, kun rupesi miettimään, että all right, että nyt alkaa niin kuin tuntumaan siltä, että pikkuhiljaa kolmas näytös voisi niinku ruveta käynnistymään ja tälleensä, niin katsotaan, että jaa, elokuva on 10 minuuttia jäänyt. Niin, että niinku, come on. Mitäs helvettiä, tämä on muuten kulkenut eteenpäin, että ei todellakaan tunnu siltä, että olisi 1,5 tuntia siinä vaiheessa leffaa kattonut. Joo, ja jos puhutaan niinku näyttelijästä, niin ai saakeli, mikä tähtikaarti. Juman kautta meillä on Bill Paxton ja William Sadler, niinku, siis ne periaatteessa... Niinku, protagonistit, vaikka nyt ei nyt ihan näin, ne on niin kuin täysin valkeita ritareita kyllä nämä kaksi sälliä kyllä. Tämä on ehkä Bill Paxton on, mutta... Sillä on se redeeming factory siinä hahmossa. Että tämähän on hyvin vahvasti samaa tematiikkaa tuon aikaisemman Southern Comfortin kanssa, että tosiaan tässä ei ole hyviksiä, niin kuin sille, tässä ei ole hyviä tyyppejä, on vaan opportunista ja on vaan paskapäitä ja se tosiaan, kun näiden kahden leirin tosiaan näkemykset ja tahtotilat clashäävät, niin lopputulos on helvetinmoinen kaos. Joo, ja sitten tietysti niin kuin täällä bisnesmiesten puolella meillä on Ice Tea ja Ice Cube, ja sitten vielä tosiaan Tiny Lister ja muitakin tunnettuja siis tämmöisiä mustia badasseja oli tää kyllä niin kuin kästötä. Eli siis tää on niin, niin 90s. Badass-elokuva, ja myöskin se on silmiin pistävä, että tässä ei ole yhtäkään ensimmäistäkään. Tässä ei edes ole naisen kuvaa. Ei edes valokuvassa näy naista tässä kyllä. Ja tota noin, niin,
huomasitko sen kontrastin siinä, että okei, nämä periaatteessa hyvikset on valkoihoisia, kaikki on mustia näistä nämä jengiläiset, mutta myös sitten nämä kytät, jotka poikkeaa siellä paikan päällä, ne on myös mustia. Kyllä. Että tavallaan tässä oli niin kuin annettu kuitenkin semmoinen, että niin kuin, okei, me ei haluta leimata niin kuin kaikkia. Että niin kuin, joo, ei tässä elokuvassa ei ole mitään tämmöistä, tuota, niin kuin, mitenkä se nyt sanoisi, tämmöistä lapsellista tai stereotypista asettelua ja tämmöistä mennä niin kuin, tota, kliseiden avulla, vaan että tosiaan, no, Walter Hill on oikeasti, se on top of his game, niinkin sanoakseni, että tota, tämmöinen keskitason toiminta, mid-tier toiminta räiski, ja silti tämä on tehty todella vimpan päälle. Siis. Kyllä. Ja erityisen nimenomaan kiitoksen saa stuntit, herran jumala. Stuntit, niin kuin uskomatonta, siis niin kuin, tiedätkö, äijä tipahtaa hidastettuna, ja ne on selvästi oikeita stuntmiehiä. Joo, siis niin kamera näkee sen ylimääräisen vaivan, että kuvataan niitä tyyppien naamoja etäältä sillä, että me nähdään, että nämä on oikeasti se tyyppi putoo siinä. Sitten juuri oikealla tavalla käytetty hidastuksia, kun ammutaan, niin tota, sitten se monta kertaa lennetään sitten ikkunasta läpi. Juuri tällainen niin kuin tämmöistä väkivaltaestetiikkaa, niin kuin Walter Hill, mikä se sen trademarkki yleensä on. Tämmöinen vähän sen Pekin pahilta tota, opittu juttu, ja se kyllä näkyy, että siellä on vanha oppipoika tosiaan tota, työn touhussa. Todellakin. Ja arvosti myös tätä, siis niin kuin tällainen niin kuin nykykatsojen, mikä nyt, jos nyt sattuu katsoa uusia filmejä, mitä harvemmin tee, mutta niin kuin, myös kielenkäyttö on tässä niin kuin varsin tämmöistä niin kuin 90s, eli fuck, shit, fuck, motherfucker, fuck you. Todella törkeä. Joo, siis tämä on niin koko ajan fuck, what the fuck, who the fuck are you? Melkein niin kuin koomisuuteen asti. Joo, niin. Joo, siis monta kertaa pistää oikein hymyydettä, että ai, perkele, kyllä filmit oli paljon parempia ennen vanhaa. Näissä oli sitä sisältöä, A-luokan sisältöä. Top notch, kyllä, joo. Ainoa, siis se mikä nyt pitää sanoa siis negatiivista, ihan viimeinen 2 minuuttia, niin kuin, siis se, joo. En niin kuin ymmärrä, siis miten se on niin kuin tehty näin, jotenkin laiska loppu siinä. Joo, siis no totta kai yllätys, nyt tulee raskasta spoileria ja niin edes poispäin, mutta tosiaan meillä on tämä tunti 40 kestänyt elokuva, mikä on kulkenut ihan tämmöistä niin kuin järjetöntä vauhtia eteenpäin. Ja tässä on ollut todella hyvää pohjustusta ja todella hyvää tematiikkaa, kaikkea muuta vastaavaa. Ja sitten se loppuu kuin seinään. Mitään ei lunasta. Ne. Se oli vaan siinä. Kiitos ja näkemiin. Lähdetään himaan. Ne. Vähän niin kuin tuntuu siltä, että okei, me ei keksitä mitään. Niin. No, siis tehdään vaan siltä, että okei, pistetään tähän lopputekstit vaan. Entä niin kuin, siis, ja yleensä mä tykkään tämmöisistä loppuista, mutta niin kuin tästä olisi ehkä voinut jonkun, olisin jopa kaivannut jotain closure. Niin kuin, siis joku, niin kuin, tiedätkö sä, ympyrä sulle, ja sitten Bill Paxton, niin sanoi, että okei, mun kaveri, niin se on siellä vaan, okei, moro. Se on näkemiin. Mä lähden, moro. Ikävä kyllä se on niin raju se lässähdys, että se vie tästä elokuvasta kyllä niin kuin tähtiä pois valitettavankin raskaasti. No mitä sulla sitten, kun näin ensi kertalla, nyt kun näet, niin tota, mitä, oot mieltä sitten, mitä se on? Kyllä mä silti menen sinne 3.5 ihan, että tota, tää on kumminkin ennen sitä loppua, niin this is a fucking ride. Joo, tällä it's tavalla, a ride, man. Kyllä, tällä tavalla tätä toimintaelokuvia tehdään. Siis tosiaan se, että sitä katsoo koko ajan hymyissä suin ja vähän nauraa sille hirtehisyydelle ja kaikille muulle tämmöiselle yliampuvuudelle. Ja yksi tämmöinen asia, minkä haluan ihan erikseen nostaa, on se, että jumalauta, Walter Hill ymmärtää äänimaailman päälle. Joo, siis nämä laukaukset, kaikki niin kuin iskujen äänet, kaikki niin kuin hajoavan tavaran äänet. Kyllä, että ihan räjähdykset ja muut, niin ne on oikeasti kovia. Ja tosiaan se, että jokaisella aseella on se tietynlainen oma äänensä. Ja sitten kun se homma niin menee ihan totaalikaaukseen, niin se kakofonia on kumminkin selkeä. Että sanotaan näin, että se on tämmöistä toiminnan sinfonia. Juurikin näin. Se kohtaus, missä ne tosiaan ensimmäistä kertaa laukaisee kaikki aseet tosiaan Sattlerin ja Paxtonin hahmon perään ja menee sen jättimäisen oven taakse suojaan piiloon, niin tosiaan siinä hetken aikaa jumalauta, nyt tulta rytis. Hienoa kuva ja äänen yhteistyötä. Kyllä. Mun täytyy se sanoa, että niin kun, siis mä näin tämän silloin, kun tämä oli aika lailla uusi.
Oli taisi olla Filminetiltä ohotettu versio siitä, ja tämä tuli katsottua monta kertaa. Siis sillain, tämä oli sellainen, että tyyliin semmoinen go-to-filmi, että ei ole kauheasti filmejä, mistä valitaan, katsotaanko Trespass, no katsotaan se uudestaan taas. Sitten jossain vaiheessa tuli silloin, että niinku, okei vittu, ei jaksa enää katsoa, tämä on nähty niin monta kertaa, ja siis mä en ollut nähnyt sitä silloin about 30 vuotta, ja sitten niin kuin 95 varmaan viimeksi. Ja nyt kun katselin tämän uudestaan, niin kyllähän tässä niin kuin tuli mieleen kauheasti tämmöisiä niin kuin nostalgisia muistoja muutenkin, ja täytyy myöntää, että siis Walter Hill, niin kuin Jerekin sanoi, niin siis hän osaa kyllä niin kuin sen hommansa, ja siis niin kuin tällä, että tämmöisiä filmejä niin kuin piti niin kuin itsestäänselvyytenä silloin niin kuin 90-luvulla, mutta nyt nämä on niin kuin tosiaan tämmöisiä jalokiviä, mitä näkee kyllä, varsinkin jos on nyt pitkä aika tässä, niin kyllä mä sanon, että kyllä multa tulee 4 tähteä kyllä, että mennään siihen 4 tähteen, niin. Niin, for the old time's sake, jos ei muuten. Ja siis sillä lailla, että niin kuin, hyvin dynaaminen kokonaisuus, kyllä. Jeff Bridges. Don't explain myself. Not to you, not to nobody. Ellen Barkin. Man that kills Wild Bill is gonna be awful famous. John Hurt, Diane Lane, Keith Carradine, Christina Applegate, Bruce Dern, and David Arquette. Ja sitten seuraavaksi katsoimme tämmöisen lännen elokuvan nimeltä Wild Bill vuodelta 1995, jonka pääosissa näemme sitten semmoisen hienon näyttelijän kuin Jeff Bridges. Ja tukeva kästikin on, voisiko sanoa, että vähintäänkin päätä huimaava. kyllä, joo. Siis toi John Hurt on siellä muun muassa ja Ellen Barkin naispääosissa tosiaan jo. Pienemmissä roolissa tuohon aikaan vielä tuntematon David Arquette on siellä, joo. Ja tosiaan Christina Applegate. Pulmusista kyllä. Kelly Pulmusista. Ja Bruce Dernia, joo, on siellä, ja tosiaan James Remarkin. Kyllä. Walter Hillin vakionaama siellä näkyy, ja vakionaamoista puheen ollen myös Diane Lane on siellä sitten, totta, myös pienessä roolissa. Diane Lane, eikö se ole tuossa Streets of Fire? Streets of Fire, okay, naispääosassa, ja sitten nähdään myös pienessä roolissa Buffalo Billinä Keith Carradine. Joo, niin joo, se oli muuten joo. Siis sehän on ihan niin kuin, tiedätkö, minuutin vierailija. Kyllä, vähän samaa luokkaa kuin Bruce Dernikin. No, ei ole kuin yhdessä kohtauksessa, mutta paljon on isoja nimiä. Joo, mutta niin, siis tämähän sanoit, että perustuikin teatterinäytelmään. Eli, kyllä, eli tässä on ideana niin kuin, vähän niin kuin Wild Billin viimeiset hetket sitten siellä saluunassa. Mutta sitä ennen meille kyllä esitetään se, että miten se päätyy siihen. Tällä niin kuin, vähän niin kuin tämmöisenä niin kuin nopeana elämän kertana sitten. Kyllä joo, siis tämä tosiaan rakentuu hyvin paljon tämä elokuva siihen, että tosiaan mitä sitä oli, tunti 33, ja tosiaan alku kulkee aivan järjetöntä vauhtia. Kyllä, siis joo. Samalla tavalla kuin Trespassissa, joo, että niin kuin vittu kamaa tulee ihan vaan loputtomalla tahdolla. Joo, takaumia, että niin kuin estabilisoidaan se, että kuinka kova jätkä Wild Bill on ja niin kuin, mitä se on tehnyt. Ja siinä niin kuin mun mielestä hyvä tapa kertoa niin kuin tämmöinen niin kuin mini-elämänkerta sitten siinä. Käytännössä joo, ja sitten se suurin osa elokuvasta periaatteessa se tavallaan niin kuin se kulminoiva setpiece on sitten tämä viimeiset tunnit siellä kapakassa. Joo, eli sitten tämä David Arquetten esittämä hahmo Jack McCall. Niin. Onko tämä niinku tosi asia? Kyllä. Okay. Jack McCall oli sitä mä en tiedä, niin paljon en muista ulkoa historiasta, että kuinka paljon, kun tässähän aika vahvasti tosiaan käydään läpi se, että kuka Jack McCall oli ja niin edes poispäin, niin sitä en muista, että pitääkö se puoli tarinasta pätkääkään paikkaansa, mutta tosiaan tosielämässähän näin kävi, että Jack McCall sitten tuli ja losautti Willy Billin hengiltä siellä kapakassa tosiaan törkeästi takaraivoon ampuen näin niin kuin kuuluisasti, ja Dead Man's Hand-kortit jäivät sitten Willy Billin käteen. Joo. No siinä se vähän spoilaantui, mutta kuitenkin tämä on tämmöinen niin kuin historiallinen elokuva. Joo, niin ei se. Tämä on sen verran tiedetty fakta, niin, sama kuin että hei, Titanicin lopussa laiva. Niin, tai että niin kuin tiesitkö, että JFK:ssä se muuten ammutaan. Suurin piirtein. Joo, mutta niin kuin kuitenkin niin kuin, tämä hyvin paljon keskittyy justiin näiden kahden miehen tähän niin kuin välien selvittelyyn niin sanotusti, että meillähän ensin ei tiedä, että kuka tämä Jack on, mutta sitten takaumissa kerrotaan, että joo, Wild Bill oli vähän niin kuin kohdannut huonosti sitä sitten tätä Jackin äiteen sitten ja näin. Että no, en mä tiedä, tämä ei ole ehkä niin kuin kauhean kiinnostava motiivi kyllä tässä. Niin. Jotenkin mua niin kuin, mä en oikein päässyt sisälle tähän, missään vaiheessa tämä ei oikein imassu mukaansa kyllä tämä, että
Ensinnäkin se tuntuu vähän niin kuin kauhean tilkkutäkkimäiseltä tämä tarinan kerronta tyyli. Ja jos se kerta on tämmöinen eeppinen elokuva, että se sijoittuu monelle eri aikakaudelle, niin sitten niin kuin odottaisi, että se olisi niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen Tanssi susien kanssa tai Unforgiven tyylinen niin kuin pitkä mammutti. Mutta tämä on siis just se 90 minuuttia. Joo, ja siis ja tämähän on juuri tätä aikakautta, kun tuli näitä uusia westernejä, niin, että just tuli Tanssii susien kanssa, tuli Tombstonet, Wyatt Earpit, Clint Armoton ja kaikkea. Tätä on ilmiselvästi tehty siihen aikakauteen tavallaan niillä höyryillä. Ja näihin edellisiin verrattuna, niin okei, mä en henkilökohtaisesti ihan hirveästi välitä Tanssii susien kanssa elokuvasta, mutta näihin muihin verrattuna, niin kyllä tämä aika lacklusteriksi jää, ikävä kyllä. Joo, ja niin kuin sanottu, semmoinen tilkkutäkki, tässä on hirveästi kaikkea erilaisia takaumia tällä, että tuntuu vähän, että okei, mistä tämä niin kuin kertoo, sitten kyllä se sitten pikkuhiljaa löytää sen punaisen langan siinä, mutta niin kuin, toinen mun mielestä ongelma on tässä tämä just David Argu, että siis se on, en mä tiedä, että tämä on varmasti niin kuin, tietoinen valinta. Mm. Se on vähän tämmöinen ressuganolonen ja tämmöinen niin kuin myös jopa komediallinen semmoinen sössöttäjä. Mutta se on jotenkin kummallinen valinta tähän. Että niin kuin tuossa filmin aikana puhuttiin, että niin kuin David Patrick Kellyn olisi pitänyt olla tämä näyttelijä. Sitten, että no siis se olisi kaivannut. Mä tietyllä tavalla mä niin ymmärrän, mitä siinä haetaan. Niin se on, se on tosiaan se väsykkä ja koko ajan yrittää olla helvetin kova jätkä. Siellä kasailee posseja ympärilleensä ja muuta vastaavaa. Ja aina kun tulee sitten tosiaan näitä konfrontaatioita Wild Billin kanssa, niin joka ikinen kerta se jää sitten sen varjoon ja jalkoihin ja kokee ne yrityksiä kerta toisen jälkeen. Ja aina se vaan kumminkin sitten jää henkiin sillä, että Wild Bill ei halua tappaa tätä hänen muinoin rakastamansa naisen poikaa, jolleka hän hetken aikaa oli isäpuolikin ja kaikkea tämmöistä. Mutta se jotenkin, ehkä se olisi kaivannut nimenomaan sitä kestoa nyt sitten enemmän tai jotain, siis, että kunnollista pohjusta. No ei ehkä niinkään, vaan niin kuin, mun mielestä kunnollisen vastakkainasetteluun tähän. Niin kuin, se olisi pitänyt olla jonkinlainen erilainen näyttelijä kuin tämä David Argo. Että niin kuin vähän sanoin, David Patrick Kelly olisi ollut. Siis se olisi ollut vähän niin kuin ulottuvuutta siihen hahmoon. Sekin. Tässä se tuntuu, että okay, ehkä mä oon nähnyt liikaa komedia-elokuvia, missä on David Argo. Se on aina vähän samantyyppinen. Se meni vähän niin kuin doofus. Doofy. Niin tässäkin tuli vähän mieleen, että onko tässä nyt haettu tämmöistä komediaa, mutta tämä saattaa olla vaan munkin pää, niin kuin tiedätkö, korvien välissä tämä ongelma. Ja samoin myös, että tässä oli tämä just niin Christina Applegate Kelly Pulmusista, niin on vaikea niin kuin ottaa sitä tosissaan taas sitten tämmöisen saluunan niin kuin Hooker with the Heart of Goldina. Että niin kuin, mutta tulee koko ajan vaan mieleen, että okei, kohta tulee Al Bundy sieltä. No niin, miten sä oot pukeutunut tommoset säätänä. Niin. Mutta niin kuin, joo, se ehkä on mun mielestä isoin niin kuin miinus tässä tämä niin kuin vääränlainen henkilö kemiä sitten tässä. Että sitä mä just tarkoitan tuolla, että ehkä se olisi niinku hyötynyt siitä kunnollisesta pohjustamisesta. Ehkä se olisi tarkoittanut sit enemmän pituutta tai jotain, mutta, tämä niinku vaikuttaa just semmoiselta elokuvalta. Tuossa luntattiin, että budjetti on ollut 30 miljoonaa ja ei se oikein, niinku, pois lukien hienot näyttelijät, niin ei se oikein näy missään. Mulla itsellä on vaan jatkuvalla työtöllä semmoinen fiilis, että okei, onkohan tämä taas klassinen asetelma siitä, mitä Walter Hill kärsi tuohon aikaan hyvin paljon, oli se, että joka ikinen elokuva, minkä se toimitti, niin tavalla tai toisella joutui sitten uudelleen leikkauksen kohteeksi, että kävi vähän niin kuin oppi-isät Sam Peckinpahillekin aikana, että toiset 48 tuntia on kuuluisa siitä, että siitä ei ole koskaan nähty sitä Hillin pidempää versiota. Last Man Standing on aivan varmasti ollut Brusen joku tämmöinen, voisiko sanoa, että kontrollivalta elokuva. Trespass jouduttiin leikkelemään ja kuvailemaan vähän uusiksi. Niin, ainakin lopun osalta. Niin. Ja en olisi yhtään yllättynyt, jos tästäkin paljastuisi joku samanlainen homma, koska näkyy selkeästi, että jotakin tästä nyt puuttuu. Niin, tuntuu vähän vaillinaiselta kyllä. Ja niin kuin, jotain puuttuu, niin kuin sanoit tästä, mutta ei löydetty niin kuin sellaista niin kuin mustaa valkoisella, että se olisi todistanut tämän asian. Mutta niin kuin. Ja niin kuin sanoit, että tämä oli 30 miljoonan dollarin budjetti. Mä en nyt muista, mikä oli Tanssii susien kanssa budjetti. Varmaan on enemmän, mutta siis tämä ei näytä kauhean niin kuin
niin kuin säkin sanoit, se, siis tämä näyttää enemmänkin televisioelokuvalta kyllä. Ja myöskin se, että vaikka tämä oli R-rated elokuva, siis Jenkkien K-16, niin tämä on aika kesy. Tämä on Walter Hillin elokuvassa aika kesy kyllä. Ei ole ihan liikaa gorea. Väkivaltaa on vaikka ja kuinka paljon, niin, mutta se on kaikki vähän leikelty silleen salamasta tyylisesti. Televisiotyyli. Niin, revolveri laukee ja tulee valkoinen ruutu sen. Niin, sekin mua, se, jotenkin se nää, vähän niin kuin tuntuu halvalta niin kuin tämmöiseltä niin kuin, vähän, teekö, tehosteelta, että kun joku ampuu, niin tulee valkoinen semmoinen freimi, tiedätkö, että niin kuin, ikään kuin, niin kuin ei ole tarpeeksi ollut niin kuin, tiedätkö, tämmöistä niin kuin bangia, että niin kuin, nyt pistetään niin tämmöinen. Tavallaan siinäkin ymmärrän sen niin kuin elokuvan kerronnallisen aspekti, että koska tämä on tämmöinen kiirastulielokuva, että tässä nimenomaan täällä Deadwoodissa käydään läpi sitä Billy Billin historiaa ja näitä syntejä ja mitkä on ne kaikki asiat, mitkä ovat tuoneet hänet tähän hetkeen ja on niin kuin tosiaan näitä ilkeitä asioita, niin tavallaan noin väkivaltakohtaukset niin toimii semmoisena niin kuin tietynlaisena välähdyksinä elämästä. Mm. Et mä näen sen siinä joo, mutta onko se hirveän kiehtovaa, niin eipä nyt oikeastaan. Niin, että se ikävä kyllä tämä tehokeino kääntyy itseään vastaan, niinkin sanotusti. Joo. Mutta sinänsä toi Jeff Bridgesin suorituksessa ei ole mitään vikaa. Päinvastoin. Siis se on hyvä, loistava ja sitten se vähän tämmöinen melankolinen hahmo. Kyllä. On joo, ja siis on sanottava, että mitä tota, niin kun Bridgesin roolisuoritus on ehdottomasti yksi suurimmista syistä katsoa tämä elokuva, koska vaikka tästä ei niin kun pitäisi silleen leffana, niin kun katsoo sitä sen miehen näyttelijän työtä, kun se on opetellut kaikki nämä korttitemput, joo, kaikki nämä revolveripyörittelyt ja se, miten se hahmo pysyy jatkuvasti niin kuin vahvana läsnä. Ja yksi, mistä mä pidin suunnattoman paljon, on se, että rytmitys Bridgesin näyttelijän työssä tässä on ihan huippuluokka. Joo. Näkyy ehkä parhaiten siinä elokuvan alkupuolella, kun se kohtaus, missä se joutuu kapakkatappeluun näiden unionisotilaiden kanssa. Se, miten se on rytmitetty, on niin kuin tarkka kuin kellopeli, joka ikinen isku ja muu vastaava. Ja heimään, se ei ole helppo homma se. Sen lisäksi niillä on hyvää kemiaa tuon Ellen Barkinin kanssa, kyllä, joka siis näyttelee Calamity Janea. Eli tästä me ei varmaan mainittu sitä, mutta siis tämähän sijoittuu Deadwoodin kaupunkiin. Sitten. Samaan paikkaan, missä tämä kyseinen televisiosarja sitten saman niminen sijoittuu. Ja samoja hahmoja, että jos semmoinen ajanjakso Yhdysvaltain historiasta kiinnostaa ja paikka, niin tämähän on ihan just sitä samaa settiä. Mainittakoon tämmöisenä hauskana trivia-tietona tosiaan, että Walter Hillhän ohjasi myös, kyllä, Deadwood TV-sarjaa, kyllä, jonkin verran. Kyllä, että niin kuin varmasti tässä niin kuin Deadwoodin siemenet jossain määrin on ehkä kylvetty, mutta tällaisenään mun mielestä ei, kiva idea, mutta ei se ihan osu kyllä nappiin kyllä niin kuin missään vaiheessa, eikä vedä valitettavasti mukaansa kyllä, että niin kuin, jos mä nyt tähtiä tälle antaisin, niin siis 2,5. Mä taas aika lailla samoissa rytmeissä. Mä itse niin paljon viehätyin tästä Bridgesin roolisuorituksesta, että mä olen löyhällä päällä ja sanotaan 3. Joo, mutta niin kuin siis lähellä se 2,5kin on. Joo, sillä on absoluuttinen maksimi. Kyllä. 3 kyllä, joo. Kyllä. Ja seuraavaksi. Somewhere in America, a secret war is being waged. This is a case of national security. Go. A war of deception. It's a daylight hit. I come over to talk about the bomb that went off yesterday. Want to tell me about it? I can't talk about it. I gotta do something about it. Seuraavaksi meillä olikin vuorossa sitten varsinainen herkkupallero. Oi, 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 oi. Extreme Prejudice vuodelta 1987. Kyllä. Walter Hillin Carolco-tuotanto sitten oli tämä kyseessä. Ja siis tässähän on kyllä varsinainen all-star, niin kuin tekijätiimi kyllä juman kautta. Kyllä, siellä on nimenomaan löytyy tietysti tuottajapuolelta Carolco-kaverit Mario Kassar, Andrew Vaina ja tosiaan musiikeista vastaa Jerry Goldsmithit ja näin päin pois. Ja John Milius ollut kynäilemässä sitten vähän yksi kynäilijöistä, joo. Ja kästissäkin nähdään sitten mikä porukka. Muista suorittamista. Pääosissa siis toi Nick Nolte ja Powers Booth, mutta sitten sitä ehkä kiinnostomampi vielä on tämä supporting cast. Eli jumalata, siis tässähän tulee tämä kommandotiimi, mistä puhutaan kohta lisää, mutta siinä kommandotiimissä onkin kaikkien aikojen tiimi. Juman kautta siinä on Clancy Brown, Michael Ironside, William Forsythe ja
No okei, Tiny Listeri oli Cash Baleyn porukassa, mutta niin kuitenkin niin kuin siis... Support cast on, voisiko sanoa, vähintään kohillaan, ja Rip Torn on myös, joo, siellä tosiaan. Tota... Revitty. Kyllä. Revitty. Kyllä. Mutta enikä, mistä tämä elokuva kertoo? No, tämähän kertoo tosiaan tota, edellä mainitut Nick Nolte ja tosiaan Powers Booth ovat vanhoja hyviä ystäviä, joo, lapsuuden ajoilta kavereita. Ja Teksasilaisia. Henkejä vereen. Hyvin miehisiä miehiä. Joo, tässä on kaikki. tässä ei ole kyllä niin kuin yhtään tämmöistä, niin kuin, sanotaan, ei-miehistä miestä. Ei, kyllä tässä on niin kuin testosteronian potenssiin 1000 silleen, että niin kuin ainoa elokuva, joka on tätä miehisempi, on Stone Cold suurin piirtein. Ja Wild Bunch. No Wild Bunch lajissansa. Ja tota, tosiaan nämä kaverukset ovat nykypäivänä sitten aikuisia ja ovat löytäneet paikkansa lain vastakkaisilta puolilta. Mm. Että Nick Nolte on Texas Ranger ja Jack Bendine. Ja tosiaan tota, Powers Booth on sitten Cash Bailey tosiaan tota, kartelleille. Tähän kartelleille tosiaan bisnestä tekevä iso huumepomo Meksikon puolella, sitten rajan eteläpuolella, ja heidän sitten tosiaan tiet taas kerran clashäävät tässä. Ja sittenpä ilmestyykin aivan täysin kolmas pelaaja kentälle, eli tämä kommandotiimi. Eli Michael Ironsidein johtaja, tämmöinen Yhdysvaltain armeijan, tai oikeastaan DEA, tämmöinen vähän hämäräperäinen niin company-porukka, tiedätkö, että niin. Ne on ilmeisesti suorittanut tehtäviä eri puolilla maailmaa, ja sitten nyt on saapuneet sitten tänne Austinin, Texasiin, vai ei, se ei ollut, joku pienempi paikka oli siinä, mutta Austin oli sinne lähetty vielä sitten, mutta sinne ovat saapuneet sitten suorittamaan salaista tehtävää, eli ryöstää paikallinen pankki, tai saadaan se näyttämään tämmöiltä pankkiryöstöltä sitten, että se voidaan sitten hakea sitä tärkeitä dokumenttia täältä pankin holvista sitten. Cash Baileyin tästä tallenlokeroboksista. Kyllä. Joo. Ja tosiaan tota, no tietysti näiden kolmen entiteetin tiet risteävät jossakin kohtaa, ja kyllähän siitä sitten aikamoinen painekattila saadaan aikaiseksi. Kyllä. Ja Voi pojat. Menoa kyllä. Ja meininkiä kyllä löytyy. Ja joo. Tosiaan tämähän on hyvin vahva Sam Peckinpah-tribuutti tämä elokuva. Tässä kyllä on niin todella paljon viitteitä tosiaan Peckon näihin suuriin tota western elokuviin ja moderneihin westerneihin. Just näin. No suurimpana tietysti on Hurja joukko, mikä on tota, tribuutoitu ihan isoa lopputaistelua myöten. Joo. Ja on suoraan kuvia lainattu tosiaan Peckinpahin elokuvista, että on tosiaan Bad Keratin Billy the Kidistä on otettu pari kuvaa, Alfred Garciasta otettu pari kuvaa, ja Cash Baileyn tämä Powers Boothin siis tämä pukukin muistuttaa hyvin paljon Warren Oatesin vaatetusta tosiaan kyseisestä elokuvasta, ja tota, on kaikkea. Siis tämä voisi kyllä sanoa ihan perustellusti, että tämä on niinku Walter Hillin ja sitten ton John Miliuksen tämmöinen rakkauskirje Sam Peckinpah. Ja kirjaimellisesti tähän elokuvaan pätee kyllä tämmöinen termi moderni western. Kyllä, että tämä tavallaan ottaa niinku tämmöisiä modernia vaikutteita toiminta-elokuvista ja blendaa ne tämmöisen klassisen Peckinpahilaisen westernin sitten kanssa. Ja siitä tulee tämmöinen muun muassa kohtalaisen testosteroninen koktaili sitten. Ja siis niin kuin, en tiedä montako kertaa on nähnyt, mutta siis aina tämä toimii kuin häkä. Helvetin hyvä. Helvetin tiukka. Siis se on niin kuin kineettistä voimaa tässä on. Enkä pelkästään puhu taistelukohtauksista, mitä on paljon siis ammuskelu gunplayta ja tällä. Se on niin ihanaa, kun teekö oikeita squipejä, oikeita aseita. Hyvin tehtynä niin, siis, herra jumala, mitä mäiskintää on tässä. Mutta myöskin viittaan tällä siis siihen tämmöiseen verbaliikkaan ja siis tarinan kerronnallisuuteen, siis kinetiikkaan. Kyllä, siis nimenomaan tämä dialogi tässä elokuvassa on yksi semmoinen, ehkä mä sanoisin, että suurimpia kantavia voimia. Herra jumala. Ei ole yhtään ainutta kohtausta, mitä ei olisi oikeasti tarkkaan viilattu sitä dialogipuolta, että kun hahmot rupeaa keskustelemaan keskenään, niin se tosiaan tämä dynamiikka, mikä heidän keskenään on siinä, niin se soljuu aivan uskomattomalla tavalla. Ja sitä kun jää kuuntelemaan, että minkälaisilla sanankäänteillä he keskustelevat ja niin edes pois. Niin ei sitä voi jumalauta kuunnella nauramatta, että kuinka siistiä. Joo, ja tämä pätee paitsi niin kuin pääkaksikon
Nick Nolte ja Powers Booth, mutta myös kaikkiin näihin, niin kuin, teikö, myös tähän kommandotiimiin. Niin kuin, ja myöskin erittäin värikästä kielenkäyttöä, varsinkin William Forsythin suusta sitten nähdään useampikin sutkautus, jotka nykyään eivät olisi enää niin kuin, nykyaikaa niin sanotusti. Juu ei. Siellä sanotaan näinpä, että muutamankin otteeseen saa niin kuin oikeasti nauraa ääneen sitä, että voi herra jumala oikein. Tässä pitäisi olla sellainen, että tämä tulisi Disney Plusalta tai Netflixistä tai HBOlta, että siellä niin kuin suoraan toista, se pitäisi olla kissan kokoisikin. Tämä ei enää vastaa nykypäivän, tämä ei ole ok, älä imitoi näitä, herra jumala, oletko sinä päästäsi vieressä? Toistat näitä sitten tuo julkisesti. Mutta anyways kyllä niin kuin, siis täytyy sanoa, että niin kuin, uniikki filmi siis siinä on niinku Walter Hillin filmografiassa siis sellainen, että niin kuin edellä mainittujen asioiden johdosta, että tämä on moderni westerni ja niin kuin oikeastaan niin kuin, kun alkaa miettiä, niin ei mulla tule yhtäkkiä niin kuin tämmöistä toista mieleen. No ei eksaktisti samanlaista, ei. Että kyllähän näitä nyt niin tuota moderneja westernejä tuli 80-luvulla vaikka ja kuinka. Ja sinne ysärin alkupuolellakin. Red Rock West tulee ekana mieleen Nick Cage elokuva ja Dennis Hopperin Larefin Boyle oli siellä. Ja tavallaan sitten joku Near Dark menee myös ehkä vähän modernin westernin meininkeihin, toki kauhuelokuvana ja kaikkea tämmöisiä, että kyllähän niitä on, mutta tosiaan tämä on ehkä niin kuin silleen tietyllä tavalla niin kuin selkein niistä kaikista siinä suhteessa, että tässä on se Peckinpah-meininki ihan, ei pelkästään tosiaan siinä tribuuttitouhussa, vaan että siinä on hyvin vahvasti myös niitä samoja teemoja ja niitä tavallaan semmoisia, mitä sitten taas Peckinpah itse otti esimerkiksi justiinsa John Fordin elokuvista, Howard Hawksin elokuvista ja modernisoi niitä aikanaansa itsensä omissa elokuvissa ja tällaiset. Tämä on niin kuin tavallaan sama henkistä jatkumoa siinä suhteessa. Elikkä semmoinen voisi sanoa siinä suhteessa, että niin kuin tribuutti done right, niin kuin silleensä, että se ei ole pelkkää vaan viittailuilosta, että hei kattokaa mitä minä olen kattonut, vaan sitä, että hei, minä olen ymmärtänyt sen koko pointin ja nyt mä toisinnan sitä, mutta vaan omana visiona. Siinä suhteessa tämä eroaa raskaasti Walter Hillin 80-luvun elokuvista, että tosiaan tässä blendautuu mun mielestä ihan täydellisesti nimenomaan se 80-luvun tämmöinen, voisi sanoa, että toimintafantasia-meininki, mutta sitten samaan aikaan tehdään tämmöistä todella kivikasvosta ja jylhää 60-lukulaista mieselokuvaa. Stoalaista mieselokuvaa ja tälleensä. Se on monellakin eri tasolla kahden maailman hyvää mikstuuraa. Ja justiin sitä mä ehkä ajoin tuossa takaa, että niin kuin, siis semmoinen, että kun ilman tätä kommandotiimiä, tätä zombie squadia, mitkä sitä sanotaan siinä, niin ilman sitä, niin tämä olisi tosi solid tämmöinen Sam Peckinpah pastissa ja siis semmoinen moderni westerni, mutta kun se niin kuin tämä Commando-porukka, niillä on kaikkea näitä tämmöisiä MacGyver-laitteita ja kaikkea tämmöisiä, niin se tuo siihen semmoisen uniikin twistin tähän niin kuin kaikkeen. Siinä on vähän kaikuja, tiedätkö, niin kuin verisestä viikonlopusta siinä suhteessa. Niin. Että siinä on vähän sama tätä Black Ops-touhua ja The Outfit-meininkiä ja tällaisa, että Jos Pekko olisi elänyt vuoteen 1987 sille, että olisi pysynyt koherenttina elokuvan tekijänä, niin hän olisi todennäköisesti tehnyt tällaisen elokuvan. Että se on siinä suhteessa hyvinkin onnistunut tehtävässä. Joo, ja mä veikkaan, että se olisi kyllä tykännyt tästä. Se olisi sanonut varmaan sillä, että kun siis Walter Hill, hän oli apulaisohjaaja Sam Peckinpahin. Kyllä. Ja oliko se käsikirjoittanutkin, se oli ilman krediittiä käsikirjoittanut. Joo. Jonkun, mä en millään muista minkä, mutta niin kuin kuitenkin se varmaan voisi olla tyytyväinen, että niin kuin aika hyvä oppipoika tämä oli. Oli kyllä tämä Walter Hill sitten. Että näin. Kyllä, ja siis tosiaan se, että niin kuin mainittu, niin tosiaan Hillin filmografiassa uniikki elokuva siinä mielessä, että filmit ennen tätä ja tämän jälkeen, niin ne on, yksikään ei ole oikein ihan täysin samaan tyyliin. Tämä on semmoinen, melkein menisin sanomaan, että niin kuin tienristeyselokuva, ei Crossroads niin kuin Walter Hillin Crossroads, mutta, mutta tämmöinen tienristeyselokuva siinä mielessä. Tämän kohdalla se, vähän se kelkka rupeaa kääntymään sinne ysärin puoleen, että sitten rupeaa tulee
toiset 48 tuntia Wild Billia ja niin. Last Man Standing. Ehkä niin kuin Last Man Standing on vielä enemmän tämmöinen moderni western, mutta se justiin niin kuin se on... Kun se ei sijoitu nykyaikaa. Siis se on niin kuin, se on just ollaan päästy tästä niin kuin lännen miesajasta. Se on kieltolakiaika. Voidaan sanoa, että tämä on melkein samaa aikaa, mutta niin kuin tämä ei ole. Niin kuin, siis Last Man Standing, sehän menee sitten sinne fantasiaosastolle ihan täysin. Tässä ei ole niinkään paljoa sitä, että totta kai tässä on fantastisia elementtejä, mutta tyylilaji on hyvin tiukasti niin kuin realismissa siinä suhteessa, että että tuota, no ei ole tämmöisiä juttuja, että ammutaan revolverilla rintaan ja kaveri lentää 15 metriä taaksepäin kolmen ikkunan läpi, mitään noita juttuja, mutta estetiikka on silti vähän niin kuin alkaa olla jo samaan katkuista niinkin sanotusti hyvällä tavalla siis. Joo. Ja sitten näyttelijöistä tietenkin pitää sanoa, siis kautta linja. Ihan helvetin hyvä laatutyötä kyllä, niin kuin, siis isoja äijä, palliikin haisee siinä niin, että oikein katsomaan asti. Mutta sitten Maria Conchita Alonso, mitä ei mainittu tässä, niin siis sehän samana vuonna oli Running Manissa sitten. Kyllä. Sitten oliko se sitten, mistä toiset tulee mieleen, niin McBaini sitten pari vuotta siitä sitten vie eteenpäin. Juurikin näin. Niin, mutta tässä se ehkä jää vähän niin kuin näiden isojen karjujen jalkoihin. Tuntuu vähän välillä, että se on semmoinen vähän pakollinen paha siinä, tiedätkö? Että niin kuin, tämä tarina varmaan toimisi ilman sitäkin ihan hyvin. Periaatteessa joo. Siis mä sanoisin itse ehkä siinä, että jos tästä elokuvasta joku semmoinen kritiikki pitää sanoa, niin se on ehkä se, että kun Nolte ja Boote on tosiaan niitä lapsuusaikaisia ystäviä, ja tämä on kumminkin vaan tunti 40 pitkä elokuva, niin tässä ei ihan hirveästi kereitä pohjustamaan sitä heidän vanhaa ystävyyttään, että hitto viekö siinä kaikki ohjaajanäyttelijät, kaikki tekee kyllä todella paljon ja todella hienoa työtä, että kun tulee kohtaus, missä nämä kaksi hahmoa kohtaavat, niin kyllä silloin tehdään kaikkensa, että katsoja uskoo sen, että nämä on oikeasti vanhoja hyviä ystäviä. Mutta se, ehkä se Maria Conchita Alonson hahmo on sitten se, mikä tietyllä tavalla vähän niin kuin yksinkertaistaa sen asian silleen, että koska molemmat on sen saman naisen kanssa olleet tekemisissä, ja se on niin kuin periaatteessa se yksi, mikä pitää heitä vielä niin kuin linkissä toisiinsa. Ja se minusta vähän kummallista siis siinä, niin kuin, tiedätkö, että se... Outo hahmo motiivisesta. Miksi se Maria Conchita Alonso lähtee sen Powerspooten mukaan? Koska tuntuu, että siinä välissä olisi jotain niin kuin pitänyt olla, että se olisi niin kuin järkevä tarinan kerronnallisesti. Koska niin tuossa se vaan lähtee ja sitten se yhtäkkiä niin kuin, se vaan on siellä. Ja sitten okei, tämä on ihan paskaa. Hommat ei toiminut. Ei hommat, tämä ei toimi niin kuin yhtään. Niin kuin, tiedätkö, koska, tätäpä niin kuin... juuri tarkoitan, että kun pituutta on tunti 40 minuuttia, niin kaikki tuommoinen olisi vaatinut sen ehkä puoli tuntia lisää siihen kestoon. Ja sitten jättää vaan pois tämmöinen elementti. Sekin tuntuu tulevan vähän niin kuin puskista, että siis se kommandotiimi sanoo, että okei, lähetän Meksikoon, ja sitten Nick Nolte, että okei, vittu, lähetä. Niin, okei, miksi? Siis se, niin kuin, ei se tapahtunut siinä välissä mun mielestä mitään, mikä niin kuin olisi yhtäkkiä sitä, okei, nyt mennään sinne. Niin, siis ainoa kai siinä, tai siis se ehkä se motiivi siinä on nimenomaan se, että nyt Nick Nolten hahmolla on se, nyt sillä on se periaatteessa niin kuin jokerikortti, millä se pääsee käsiksi. Mm. Se on koko uransa yrittänyt saada savustettua Powersbootin hahmoa tosiaan pois huumehommista ja pysyttelemään siellä Meksikossa. Ja myöskin se, että Maria Conchita Alonso oli lähtenyt sen mukaan sinne. Mutta kun tämä ei ole ikinä niin mitenkään älyttömän vahva niin kuin aspekti tässä tarinassa, niin silloin se tuntuu vähän niin kuin se on, kummallista. Niin kuin, että se on vähän se kun se diili on sen kommandojoukon kanssa, että antakaa mulle puoli tuntia hänen kanssaan ennen kuin käytte kimppuun ja niin edes poispäin. Niin se niin kuin kävisi järkeä silleen, että no okei, haluatko se ampua, siis tappaa sen puolen tunnin aikana, haluatko se ympäri puhua sen, että I'm gonna give you one last chance, mitä. Niin. Sitä ei oikein koskaan niin kuin käydä läpi, että mikä on se Nolten motiivi, mitä se haluaa sen puolen tunnin aikana nyt sitten saavuttaa. Joo.
Vähän sama kuin sitten tämä justiin tämä Michael Ironsidein esittämä sanon, kuinka se hahmo on. Hackett. Niin. Sekin on vähän epäselvä tämä sen motiivi sitten, että se järjesti tämmöisen salaisen tehtävän, että niin kuin, haluaako se rahaa, haluaako se sitten jonkun muistikirjan, missä on bisneksiä sen niin kuin, todistusaineistoa. Niin, mutta niin kuin, tätäkin voisi ehkä vähän, niin kuin, teksää, vähän flesh out tätä. Niin kuin. Ehkä sen sieltä siinä on tämä Maria Conchita Alonso, niin voisi ehkä tätä tuotu ehkä enemmän. Niin. Se pääsee. Ja siis tässä vaiheessa pitää just nimenomaan pohtia sitä, että olisiko tämä ollut toimivampi elokuva, jos siinä olisi ollut enemmän sitten niinku sitä sisältöä. Niin, no, olisiko se pidempänä toiminut tämä filmi? En tiedä. No siis mun mielestä tämä toimii tällaisenään. I'm pretty damn good. En mä tarvi enempää pituutta tähän. Tuntia lisää. Siis tämä on ihan siis tosi fine kyllä ja siis viihdyttävä elokuva. Niin kun, ja tämä ei missään kohdassa, ei tunne nykätä taas sitä. Okei, kaukohan tätä on mennyt, vaan siis niinku yhtäkkiä, siis... tämä on kohta jo lopussa taas kerran, vaikka monta kertaa nähty, Herran Jumala. Niinku, siis, ja ei niitä filmejä nyt niin paljon ole sillä, josta tulee tämmöinen efekti. No ei ainakaan liikaa. Ei ainakaan liikaa, sanotaan näin. Hei, se piti vielä mainita, että siis Jerry Goldsmithin musiikki, hieno musiikki, mutta se, että niinku, lopputekstimusiikki ja siis se lopun Meksikomusiikki, se on ihan suora plagiaatti tuosta Terminatorin Technoir-kohtauksen. Kyllä. Se, kun Terminator tulee, se on hidastettuna, kun se ei näe Sarah Connor. You got me burning. Se on vaan hidastettu instrumentaaliversio siitä. Niin, että... mutta niin kuin... Siinä on vähän oiottu mutkaa, mutta... Ehkä vähän. Pientä. No. Yksi asia, mitä kanssa on aina miettinyt tässä, kun on muutaman kerran näin, niin tämä oli sulle vasta toinen kerta. Tämä oli mulle toinen kerta, joo. Okay. Ainoastaan kerran olen aikaisemmin nähnyt ja tosiaan niin, no, pidin silloinkin suunnattoman paljon, mutta on pakko myöntää, että kyllä minä tällä kertaa pidin vielä enemmän. Tämä on ikääntynyt kuin hyvä viina. Ai. Mutta sitä olin sanomassa, että olen miettinyt sitä, että niin kuin, siis, onkohan tätä leikattu siis MPAA:n toimesta. Kun tässä on, vaikka tässä on paljon tämmöisiä verisiä squipeja, mikä selvästi posahtaa. Tässä on sitten niin kuin, melkein yhtä paljon semmoisia kohtauksia, että niin kuin näytetään, joku ampuu ja sitten niin kuin näytetään äijälentää hidastettuna, ja niin reijät on siinä. Niin kuin. Mm. Varsinkin loppukaksintaistelussa näytetään pyssyn piippua monta laukausta ja sitten niin kuin, siihen tippuu hidastettuna ja siihen on niin kuin 4 reikää valkoisessa puvussa. Niin voiko se olla niin, että tässä olisi niin kuin about puolet niin kuin jouduttu leikkaamaan? Se on siis totta kai se on täysin mahdollista, mutta se pakko myöntää se kyllä kieltämättä tuntuu vähän hassulta silleen, koska me näytetään kumminkin tässä elokuvassa just näitä esimerkiksi siellä tosiaan rappusilla, kun ammutaan sitä yhtä kaveria alavinkkelistä, niin oikein tärähtää se vitun iso pilviskyvi. Toisaalta taas se kuva on aika kaukaa. Se on kaukaa, ja sitten meillä on tämä Hesuksen teloitus siellä kapakassa, missä kaljuun ammutaan revolverilla suoraan lähikuvassa, ja se kyllä kanssa levahtaa ihan nätisti. Sitten se on yksi highlight, se on kanssa se yksi jätkä, se aika alkupäässä sitten, missä ammutaan haulikolla sieltä auton alta se niin kuin ensin jalkapaskaksi ja sitten sitä ammutaan niin kuin useita kertoja rinta. Siis just tämä tarkoitan siis sitä, että siellä niin kuin, on siellä on paljon, mutta niin kuin, voiko se olla vaan niin, että okei, teidän pitää vähän karsia näitä, tiedätkö? Tämä on muuten NC-7 tai X-ratingkin silloin vielä, että niin kuin, mä oon joskus koittanut kaivaa tietoa, mutta mä en ole ikinä löytänyt mitään vahvistusta tälle, joten pidetään se nyt sitten avoimena vielä. Se on paha sanoa. Siis se kävi siinä mielessä järkeen, koska niin kuin tuleva Walter Hill-elokuva toiset 48 tuntia, sehän on yksi tämmöinen niin kuin legenda näistä Hollywood-elokuvista, mitä MPAA saksi niin pahasti, että se koko elokuva sitten kärsi siitä ja sen jälkeen ne joutui leikkaamaan sen vielä uudestaan, että siihen tuli jotakin tolkkua ja tähänkään päivään mennessä ei olla nähty sitten ohjaajan versiota kyseistä elokuvasta. Mutta toisaalta se on taas sitten muutama vuosi myöhemmin, milloin selvästi niin kuin MPA-otteet kovenee niin kuin toiminta-elokuvaakin kohtaan. Että siis nehän oli hirveän kovia niin kuin siis kauhuelokuvia kohtaan 80-luvulla. Mutta sitten kyllä action-filmit pääsi kohtalaisen helposti vielä. Reinalaiseen aikaan kyllä. Niin, sitten kun tuli George W. Bush, niin kun toi George Bush senior, niin sitten presidentiksi Valkoisen taloon, niin sitten alkoi niin kuin tehkö sakset terävyytyy sitten toimintaelokuvinkin. Joo. Enikäs. Hei, heitä arvosana tähän. Kyllä mä sanon, että se 4,5. Joo. 4,5. Ihan silleen tosiaan, että
kuten sanottu, niin se tunti 40 ei tunnu, ei tunti 40 ei niin missään kohtaa. Ja se, että tulee monta piikkiä elokuvan aikana, että oikein innostuu ja tykkää siitä, mitä ruudulla tapahtuu, niin en mä voi antaa vähempää kuin 4 siitä jo pelkästään. Mutta sitten tämä estetiikka, kaikki tosiaan näyttelijän työt ja dialogi ja kaikki, niin vetäisi muuten ihan sinne täyteen 5 asti, mutta sitten siellä on ne ihan ne pienet, pienet asiat, mitkä niin vähän kyseenalaistaa motiiveja tämmöisiä. Niin, että ei täys 5 tähden leffa, mutta sanokaa mulle, mikä 4,5 tähden elokuva on huono. Ei niin kuin, hyvänen aika. Joo, siis nimenomaan niin tämä justiin estetiikka, kinetiikka, siis ylipäänsä tarinan rullaavuus ja hienot näytteet tässä. Niin kuin, tämä on niin hyvä elokuva, kun tämä voi olla mun mielestä. Tiedätkö, niin kuin tähän aiheeseen, tähän aihepiiriin ja siis tällä tarinalla, niin mä en pysty oikein kuvittelemaan, niin kuin, että se on se paljon parempi. Paitsi jos meidän vinkit otettaisiin tietenkin sinne niin kuin haaviin, että tehtäisiin tämmöinen niin kuin uusi versio, missä olisi kuvattu digitaalisesti, kyllä, niin kuin, kyllä. Muutettu aina jotain juttuja. Se olisi varmasti se 5 tähteä, mutta ei, kyllä mun täytyy sanoa, että siis, tämä on ehkä, siis, jos ei paras mun mielestä Walter Hillin filmi, niin ainakin yksi parhaimmistoa. Kyllä mä oon nähnyt tämän monta kertaa. Ja tämä Junomedian kasetti, jotta se oli, tämä oli kovassa käytössä silloin. Tämä on leikkaamaton versio jostain kumman syystä. Tämä oli elokuvissa Suomessa leikkaamaton, mikä on niin kuin jotenkin käsittämätöntä, koska tämä on ollut about varmaan väkivaltaisempia filmejä, mitä on toi elokuvatarkastamo päässyt läpi. Mutta sitten taas myyntikasetti, se on 6 minuuttia leikattu. Se on Octagon Investi omaksi kasetti, niin se on vissiin Ruotsista maasta. Mutta any case, tosiaan 4,5 tähteä, hyvin solid filmi kyllä, ja suosittelen kyllä, kannattaa ehdottomasti katsoa, jos niin kuin vähänkään Walter Hill ja tämmöinen miehinen elokuva kiinnostaa. Kyllä, vahva suositus. Ja sitten vielä yksi filmi. Where rock and roll is king. The only law is a loaded gun. And the brave all meet. From now on it's for real. In streets of fire. No niin, sitten viimeisenä meillä, mutta ei suinkaan vähäisempänä tässä Walter Hill -ekskursiossa numero 1:ssä on tämmönen filmi kuin Streets of Fire, eli Liekehtivät kadut vuodelta 1984. Pääosissaan tässä on sitten tämmöiset äijät kuin Michael Paré ja sitten toi Willem Dafoe. Joo, ja tässähän on Rick Moranis. Rick Moraniskin on sillä, tässä on ylipäätään taas kerran on tälleen Walter Hillillä esittäen niin jännittävän rikas kästi, että on tosiaan edellä mainitut Michael Paré, Willem Dafoe, Rick Moranis, naispääosassa meillä on Diane Lane. Diane Lane, joo. Nuorena leitinä. Taitaa aika lailla ensimmäisiä olla. Ihan, en muista, oliko ensimmäinen pääosa jopa. Ja Amy Madigan on siellä tuohon aikaan täysin tuntematon Bill Paxton pyörittää siellä. Ja onhan tässä joo. Ja tämä oli tosiaan ensimmäinen kerta, kun mä oon ikinä nähnyt tämän leffan. Mä oon kuullut tosi paljon, kaikki on kehunut aina tätä, että joo, et, miksi et sä oon nähnyt tätä tälleen. Ehkä täällä on yksi asia, mikä tässä on ollut aina vähän sellainen niin kuin, ei niin houkutteleva asia mulle on ollut se, että siis mä olin ymmärtänyt, että tämä on niin kuin musikaali. Eihän tämä varsinaisesti musikaali ole. Ei varsinaisesti. Siis sanotaan, että musiikkielokuva, siis musiikkia sisältävä elokuva, että niin kuin tässä on keskeinen juoni on tässä tämä, että tämä Diane Lane niin kuin on Michael Paren ex-tyttöystävä ja se sitten kidnappataan, tämä rikollisjengi, jota vetää William Dafoe, niin kidnappaa sen ja sieltä sitten soitetaan tuolle, tai lähetetään sähköä, että niin kuin nyt sun täytyy tulla tänne kotikonnuille. Chicago, Neon Chicago. Eihän tämä varsinaisesti oikein sovi mihinkään aikakauteen. Ei, siis tämähän on, niin kuin elokuvan liikan nimihän on Rock and Roll Fable, eli satuhtaruh tälleen, mutta siis tämä on kyllä niin kuin nimenomaan, tämä on ihan täyttä fantasiaa alusta loppuun asti, että tässä on eri aikakaudet sekoittuu, eri estetiikat sekoittuu, on niin kuin 50s tämmöistä Marlon Brando, vähän jopa tuolla Finland-henkistä nahkaprätkäilyä, ja sitten on samaan aikaan kasari-neon-meininkiä. Niin, ja vähän niin kuin tästä teknuar-meininkiä. Vähän teknuaria. Ja siis musiikkihan on niin kuin tyyliltään tässä niin kuin hyvin kirjavaa, että niin kuin on tätä fiftaria. Ja sitten on ihan niin kuin tämmöistä nykyaikaista 80-luvun musiikkia. Niin kuin, on, siis elokuvahan alkaa tosiaan semmoisella saatetekstilläkin kaiken kukkuraksi, että another time, another place. Että siinä heti alleviivataan se, että nyt ei yritetäkään
olla mitenkään grounded in reality tämän homman kanssa. Ja voi pojat, se näkyy kyllä hahmojen motiiveissa. Joo, joo, että se kuvaa hyvin tätä justiin tätä rock and roll fable. Eli siis niin kuin, ei mitään sen kummempaa motiivia. Eli Willem Dafoe kidnappaa tämän Diane Lane sen takia, että no ne, ollaan pari viikkoa tässä yhdessä ja sitten sä rakastat muhun ja sitten mä päästän sut meneen, kun sä kyllästyt muhun tai mä kyllästyn suhun. Niin. Ja sitten Michael Parelle sanotaan, että sä oot 10 000 jos meidät pelastaa tämä Dan Lane, joka siis on niinku tämmönen rock'n'roll tähti sitten tässä kyllä, maailmassa. Kyllä, että se on niinku kaikessa yksinkertaisena tämä. Sitten tässä on ehkä vähän tämmönen vivahde tuota Warriorsia, että kun ne niinku menee tämän niinku vaarallisen kaupungin läpi sitten, missä ei tunnu olevan niinku siis semmoista niinku lakia järjestystä, ei. Vaikka se onkin poliisit, mutta nekään ei oikein tunnu olevan niinku semmoisia henkilöitä, johon voi luottaa ei, sitten. Juu, ei, kaikki on korruptoituneita ja kaikki on niinku rahalla ostettavissa ja silti ne saattaa kusettaa ja ne on mulukkuja ja rasisteja ja kaikkea mahdollista sitä välillä. Ja, ja tosiaan siis siinä suhteessa se on ihan juurikin samalla tavalla kuin Warriorsissa, että molemmat elokuvathan on silleen tietyllä tavalla, niissä se estetiikka on vähän sen niin kuin se tosimaailmasta ammentava, mutta molemmat on silleen fantastisia elokuvia siinä suhteessa, että jos sä rupeat tämmöisiä leffoja katsoa niin kuin realismikakkulat naamalla, niin huonosti käy. Se vaan pilaat sen kokemuksen itseltäsi. Että niin kuin ihan molemmat menee täysin samaan kategoriaan siinä, että tarkoituksenakin on antaa vaan sen maailman ja immersion viedä mukana ja kertoa sulle, että okei, nyt käy näin, ja sä et vaan kyseenalaista. Se on, siinä se kauneus tulee tämmöisissä leffoissa. Joo. Ja hauska puolihan tässä on se, että tosiaan Warriors, aiemmin käsitelty, Southern Comfort ja tämä, kaikki on Andrew Laszlon kuvaamia elokuvia. Joo, ja erittäin hyvä. Kaikissa näissä kolmessa on tämä sama Odysseia-teema. Joo, elikkä, totta muuten joo. Eli lähdetään niin kuin pisteestä A ja heti tapahtuu niin kuin jollekin johtohahmolle jotakin merkittävää. Niin kuin nyt Warriorsissa tämä tosiaan pomo oletettavasti murhataan siellä joukossa ja sitten Southern Comfortissa Peter Coyote ammutaan sinne veneeseen ja tässä Diane Lane kidnapataan ja tosiaan sitten päähenkilöiden ison ragtag-porukan pitää tämän takia siirtyä paikasta A paikkaan B ja selviytyä hengissä se matka. Se perhänä kuule on meinaa. Jännä sattuma. Joo, sattuma kyllä. No, sitten, no tietenkään samanlaista ei ollut tässä Wild Billissä eikä sitten tuossa no ei. Extreme Prejudiceissa, mutta niin kuin kuitenkin ei tullut mieleen tuommoinen, mutta hyvä pointtaus kyllä toi tuommoinen yksityiskohta. Ja tämä on hyvin erilainen Walter Hill-elokuva sitten kuitenkin, että siis tämähän on PG-ikärajalla, että lieneekö ainoa Walter Hillin elokuva, joka on PG? Jos ei ainoa, niin harvoja. Kyllä se varmaan se Crossroads taitaa Crossroads olla. Crossroads taitaa olla, ja mä olen näin varma, että Brewster's Millions saattaa on varmaan. Ellei sitten ole Pryorin Fuck Bitch. Kyllä mä olen siinä, jos nyt hämärästi muistan, siinä oli fuckia kyllä. Viime näkemästä on niin pitkä aika, että en muista. Mutta joo. Ja tällaisen, että jos siellä on sitä PG:tä, niin ei ole muuten liikaa edustettuna. Ei kyllä. Ja siis siinä mielessä tämä on ehkä vähän, olisiko tämä vähän, kyllä tässä huomaa, että tämä on vähän niin tehty kaikille sopivaksi. Sille, että vaikka tässä nyt on actionia ja muutama tappelukohtaus, niin ei mikään ei kyllä mene mitenkään niin kuin kauhean niin kuin raaksi tai ei, mitenkään. Skuipeja ei nähdä ei, ja toimintakin on semmoista. Niin, se, ei tässä taida muuten edes kehenkään osua luoti edes. No se ei ainakaan silleen näkyvästi, että se on se kohtaus, missä Tom Cody ammuskelee tosiaan niitä baikkereita siinä kapakan edustalla, mutta se ainakin se alle viipaa sen, että ei muuten kannata ruveta murhailemaan niitä pahiksi, että ne muuten tulee sitten with a vengeance perään ja sitten se alle viivatte. Niin, en mä niitä murhaile, mä ammun niitten prätkät pois. Niin, skräski, ne räjähteli iloisesti kyllä. Mutta niin kuin pointti on se, että niin kuin tässä ei joko kuole yhtään tai hyvin niin kuin, tiedätkö, niin kuin pieni niin kuin kasuaaliprosentti on tässä. Mikä on sitten taas niin kuin ihan eri luokkaa sitten Walter Hillin muissa elokuvissa kyllä tällä. Kyllä. No, okei. Okay. Siis niin kuin, ehkä mä odotin vähän enemmän action-painotteista, että niin kuin, siis tämä. Missä se sanotaan? Vähän niin kuin tämmöinen, niin kuin,
No niin kuin sanottu, satumainen tarina. Mm. Että niin kuin, tämä niin kuin on tämmöinen aika hahmokeskeinen. Tässä on nämä kolme seikkailijaa, tämä Rick Moranis, aina huonosti muistan tätä hahmojen nimeä, mutta niin kuin Rick Moranis, sitten oli se muija, joka niin kuin liittäytyi siihen seuraan, ja sitten tietysti tämä Michael Pareen esittämä hahmo. Ne kolme hahmoa niin kuin seikkailla. No mä en tiedä, että on todellakaan mikään satuelokuvan asiantuntija. Tämä varmaan saattaa olla jostain satana ihmemaa otsistakin joku vedos tästä, mutta niin kuin, don't quote me on that. Mutta niin kuin siis tarkoitan sitä, että pikemminkin kuin hurjaa joukkoa, niin tämä kunnioittaa sitten tämmöistä niin kuin ihmemaa otsin perinteitä. Kyllä. Tuo oli hyvin sanottu, että se on tosiaan tässä kokeillaan Hillin puolelta vähän tätä niin kuin erilaista puolta. Tämä kasarihan oli tämmöistä niin kuin jokseenkin puolikokeellista aikaa Hilliltä. Että ja siinä missä niin kuin 70-luku oli sitä väkivaltaa, synkistelyä ja tämmöistä, niin tosiaan sitten rupeaa tulemaan tämä Brewster's Millions, Crossroads ja lajissansa vaikka hyvin nihilistinen ja väkivaltainen onkin, niin lajissansa myös Extreme Prejudice, koska se on sitten taas hyvin erilainen Hill-elokuva niin kuin verrattuna taas kovin moneen muuhun ja tälleen. Niin tämä on semmoista jännää mielenkiintoista aikaa. Siis sekin varmaan on justi yksi pointti siinä, että niin tämä on ollut varmaankin niin kuin semmoista, mitä studiot on halunnut tehdä, koska on tullut justiin edellisenä vuonna Flashdance, mikä oli about isoimpia hittiä, varmaan yllätyshittejä niin kuin siihen aikaan. Ja muutenkin Sylvester Stallone teki jatko-osan Staying Aliveille, mikä oli tullut sitten edellisenä vuonna. Niin tämä oli tämmöistä vähän niin kuin musiikkielokuvan kulta-aika. Prince and Purple Rain tuli samana vuonna kuin tämä. Ja totta. Mitä en muuten ikinä nähnyt, onko sä nähnyt sen? Olen nähnyt. Se on oma juttu. Vilin. Se on vilin. Joo, mutta niin kuin pointti on se, että tämä 80-luvun varsinkin alkupuoli oli tämmöistä justiin musiikkielokuvia. Ja ehkä tämmöinen lajityyppi, mikä siis tämmöistä ei juuri nykyään enää tehdä, eikä niin kuin paljon sen jälkeenkään enää. Että ei, se oli vähän tämmöinen, mä melkein menisin niin pitkälle, että tälleen ihan täysin perustuen ei yhtään mihinkään muuhun kuin mututuntumaan, mutta mä väittäisin, että se alkoi Blues Brothersista. Hmm. Että 80 tulee Blues Brothers, joka oli kumminkin niin kuin tavallaan musikaali, mutta enemmän musiikkielokuva siinä suhteessa. Tiedätkö, mikä yksi kans iso pointti? 82 starttas MTV. There you have it. Ne. There you have it. Sen takia tuli ihan, ja siis niin kuin mun mielestä se oli heti alusta lähtien, oli niin kuin, siis nämä kulki käsi kädessä, että kun tuli hitti leffa, siinä oli tämmöinen hitti biisi, siinä tuli musavideo. Niin kuin, no, siinähän se. Ja varmaankin ehkä siinä on iso komponentti oli se, että niin kuin, okay, elokuva bisneksessä on Warner Music, Warner Bros, Warner Music. Sony on ollut niin kuin, mikäs tämä oli Universal? Tämä on Universal kyllä. Kai milläkin joku Universal Records on ollut niin kuin jotain. Jonkun kanssa on varmasti Tower Records tai joku tämmöisen kanssa, mutta kyllä nyt kun mainin tuon, niin tosiaan tässähän, no soundtrackista pitää erikseen helvetin nostaa. Mä pidän suunnattoman paljon. On pyörinyt vinyylilautasella monta monituista kertaa ja kuuluu suosikkibiisejä hyvin paljon soittolistalle tästä soundtrackista ja aina kun esimerkiksi just tämä Diane Lanen hahmon bändi, mikä todellisuudessa on sitten Fire Inc., joka siinä soittaa, mutta tämä Ellen Aim and the Attackers, kun esiintyy, niin se on kyllä niin musavideo kuvattua ja leikattua kuin olla. Joo, kyllä, että kyllä. Siinä, nyt kun menit sanomaan tuo MTV, niin se on hyvänen aika. Ei tässä voi erehtyä, siitähän siinä on kyse. Ja järjettömän hyvin tehtyjä, siis sille, joo, että nämä on kumminkin osattu pitää siinä suhteessa, että ei tuoda sitä musavideoleikkaustyyliä sinne, mihinkä se ei kuulu, vaan pidetään se nimenomaan näissä konserttisalikohtauksissa, missä on niin kuin intro- ja outro-henkinen juttu tässä elokuvassa. Ja mun mielestä se toimii todella hyvin, että se heti alkuun, kun tulee tämä Nowhere Fast, missä sitten tämä Diane Lanen hahmo kidnapataan ja lopussa sitten, kun tulee Tonight What It Means To Be Young, missä Tom Cody sitten ratsastaa auringonlaskuun ja näin päin pois, niin nämä sopii mun mielestä helvetin hyvin tähän kokonaisuuteen tämmöisinä niin kuin astioina periaatteessa, että näiden välissä sitten tapahtuu tämä.
seikkailu ja tarina ja satu. Ja myöskin se, että niin kuin sanot, että ne on hyvin leikattu nämä, niin kuin nämä musiikkikohtaukset, niin siis se just kertoo, että niin kuin, tässä on niin kuin monta vähän niin kuin musiikkivideo niin kuin elokuvan sisässä. Että niin kuin tehty tällainen niin kuin killeille sisältöä, joka on innostunut katselemaan musavideoita. Ja täytyy kyllä huomata, että tässä vaiheessa tämä kaikki on vähän niin kuin aika lailla lapsen kengissä vielä. Tiedätkö, että ei ole välttämättä sellaisia selkeitä konventioita niin kuin musiikkivideokerronnalle eikä millään tällä. Mutta tässä otettiin näitä juuri askeleita. Pioneeri askeleita. Niin, joo. Siihen suuntaan. Että niin kuin sen sijaan, että tämä ei ole action-elokuva ehkä siinä mielessä, vaan niin kuin nimenomaan musiikki-action-elokuva. Musiikkiseikkailu. Musikaalinen seikkailu. Musikaalisatu sitten niin. On muuten sanottavaa vielä sitä PG-stä, kun puhuit niistä killeistä. Tämähän on tämmöistä 13-vuotiaan fantasiaa siis niin, ihan niin kuin alusta loppuun asti. Ja by all means on sanottava se, että hyvin, hyvin tehty silleen, että mä ainakin nautin suunnattoman paljon siitä tietynlaisesta lapsellisuudesta, mitä tässä on, mutta PG-ikärajallisesti, eli ei tule muuten toista leffaa mieleen, missä olisi niin kuin biker-baari ja stripparikohtaus. Niin. Mutta jotenkin ne sai senkin ujutettua sinne. Joo, mutta onhan se aika niin kuin tame. Se on nopeasti menee, mutta siis kyllähän siihen aikaan pääsi niin kuin siis PG-ikärajalla niin kuin siis nopea brief nudity niin kuin pääsi sillä läpi kyllä, mutta niin, ja siis sillä niin kuin ei seksuaalisesta kontekstista, että siellä niin kuin kukaan ei vedä niin kuin niin, mutta joo. Hei, niin kuin helvetin hyvä soundtrack tässä, ja mun täytyy kyllä kehua, että toi Daniel Day vetää aika hyvän roolin, ja myöskin Willem Dafoe, mutta Michael Pareen se huomaa, että se ei ole, ehkä se on astunut vähän liian isoihin saappaisiin, että alunperinhan tässä piti olla tosiaan toi Eric Roberts piti olla pääosissa. Kyllä. Mä en tiedä, ei se siihen aikaan, ei Eric Robertskaan mikään juttu mun mielestä vielä ollut. Ei, ja siis sehän siinä on, että tosiaan tästä päästään siihen, että mikä tämä elokuvan ehkä suurin ongelma on, ja se on Michael Vitun Pare. Kun sä sanoit siinä alussa, että ei vitsi, että niin kuin se niin kuin näkyy sitä, niin kyllä sen huomaa, että tämä ei ole mikään Snake Plissken kyllä, on samanlaista vähän niin kuin semi-antisankaria haettu tässä ehkäpä, mutta kun ei se oikein toimi tuossa. Että kyllähän tässä on niin kuin selkeästi semmoinen niin kuin western-elokuvan muukalainen saapuu kaupunkiin kostamaan trooppi. Mutta sitten tosiaan mä ymmärrän sen, että siinä on menty ulkonäkö edellä, että niin kuin pärstäkertoimen perusteellahan Michael Pare menisi niin kuin tämmöisestä, että no okei, se on just 20-vuotias nuori mies, joka on tämmöinen vähän rough tough ja niin edes poispäin. Mutta kun se mies on niin jumalaton karismatyhjä, siinä on vittu elokuvan alkumetrillä on kohtaus, missä ne nokittelee Rick Moranisin kanssa, ja sä häviät karismakilpailussa Rick Moranin sille. Hyvän niin, aika. Ja tässä on meidän kovis sankari. Mikä oli huvittavaa sinne kanssa, että niin kuin Diane Lanen miesmaku, että sillä on toisella, sillä on tämmöinen niin kuin, tiedätkö sä, kovis jätkä, niin kuin, mikä tulee Intistä tappaan kaikki, tai no ammuskelee ainakin moottoriperät paskas Michael Pare, ja sitten toisessa niin kuin kulmassa on täällä Rick Moranis, mikä on suoraan Ghostbusters. Ja se niin kuin mulkkuilee vaan kaikille. No ei se nyt ihan suoraan Ghostbusters, se ei ole niin nynnerösi tässä, mutta niin kuin tämä on yksi ja harvoja, mitä mulle tulee mieleen Rick Moranisin niin kuin vakavammista rooleista. Joo, kyllä. Sehän on ihan täys mulkvisti tässä elokuvassa. Mutta joo, kyllä se niin auttamatta se täytyy sanoa, että niin kuin kyllä Michael Pare, niin se kuluu sinne niin kuin B-luokan action-kastiin, lunarkoppeihin ja semmoisiin, eikä niin kuin tämmöiseen. Niin kuin, ja varsinkin, mikä tämä olisi niin kuin nimenomaan kaivannut semmoisen, niin kuin, justiin niin kuin, vähän niin kuin Snake Plissken, niin Kurt Russeli, jumalan kautta. No sä heitit hyvin, että Michael Biehn olisi Michael Biehn, Michael Biehn, saman vuoden Terminator, niin kuin heti todistaa, että Michael Biehn olisi ollut kova. Se olisi mennyt sitten nuoresta jätkästäkin tuossa kohtaa ihan helposti. Ja olisi toiminut. Ihan hands fucking down olisi toiminut. Joo. Mutta muutenkin mä luulen, että kun tämähän oli floppi, siis, että niin, et ei oikein löytänyt yleisöä, niin siis varmaan iso tekijä siinä oli, että esimerkiksi niin tämä, siis tuosta katsoin sitä dokumenttia, niin Universal, siis kun ne näki tämän leffan, ne ei oikein tiennyt. Okei, mikä vitu elokuva tämä niin kuin on, että mitä me tehdään tällä, sitä niin kuin hädintuskin markkinointiin edes niin kuin juuri mitenkään, että niin kuin, ja mä ymmärrän sen sellaisen, tämä on kummallinen koktail, niin kuin siis just näitä, että niin se on vaikea pointata, että mikä tämän elokuvan tyyli on, mikä tämän aikakausi on, rokkisattu, miten se tarkoittaa? Siis siitä päästään oikeastaan siihen, että
että esimerkiksi joku semmoinen samanhenkinen outo lintu, mikä on taas puolestaan sitten iso hitti ja klassikko ja muuta, Rocky Horror Picture Show. Mm-hmm. Että niin kuin siinä olisi, jos sitä olisi samaa metodia käyttänyt kuin sen kanssa, mm-hmm. niin nämä on semmoisia tietyllä tavalla hengenheimolaisia elokuvia, että se olisi ehkä toinen. Niin, ei tämä nyt ihan niin, tiedätkö, out there ole siellä. Ei, siis tämä ei mene niin pervoiluksi niin. ja muuta vastaavaa niin, että siinä suhteessa, mutta jos siitä olisi niin kuin inspiksen hakenut niin. siitä markkinoinnista, niin. että okei, okay, kaikki törky vaan veke ja niin. keskitytään siihen fantasiaan. Mutta ei tommoinen kyllä, et sä oikein voi tollaan niin kuin tekemällä tehdä kulttiklassikkoa, että siis se syntyy tai sitten ei synny. Ja ymmärtääkseni Streets of Fire on sitten paljon myöhemmin löytänyt niin kuin yleisönsä. Sitten, niin kuin siis, tämähän on tosiaan, tällä on oma fanikuntansa, lajissansa minä mukaan lukien ja näin päin pois, että toki tätä katsoessa, niin kyllä mä ymmärrän, että miksi tämä on flopannut, niin. että no pelkästään se, että Stara on sellainen niin kuin puupökkelö ja koko muu elokuva yrittää olla niin eläväinen kuin se vaan suinkin voi olla, niin se kyllä jättää vähän semmoisen ikävän maun ja sitten tosiaan se, että jos sitä markkinoidaan huonosti ja tälleensä, niin trilogiahan tästä on alun alkaen niin, kaavailu. Niin, piti olla, joo. joo mutta että lopputuloksena se, että kun eka osa floppaa, niin eivät niin, yrittäneet ei, sitten. Että ei oikein ehkä kannata tehdä seuraavaa kyllä. Mutta siis ei tämä mun mielestä missään nimessä huono elokuva, mutta ei tämä nyt kyllä mulla sijoitu niinku mihinkään Walter Hill suosikkeihinkaan. Ainakaan vielä. Mutta kyllä mä sen voi sanoa, että niinku, kyllä mä tämän varmasti joskus tuun katselemaan uudestaan vielä. Ja ihan mielellään katselenkin uudestaan. Että tämä nyt oli tämmöinen ensipurasu ja se Ihan jees. Niin, jos mä pistän arvosanaa, niin siis mä sanon, että siis 3,5. Mä menen itse sinne neloseen, että mä oon siinä suhteessa ihan samoilla linjoilla, että vaikka kuinka kovasti pidänkin elokuvasta ja kaikesta soundtrackista ja tämmöisestä, niin fakta on kumminkin siinä, että ohjaajansa filmografiassa varsinkin, niin ei mene sinne ihan top tieriin, mutta on siinä niin kuin honorable mention. Joo, niin honorable mention. Se on erittäin hyvä. Suosittelen vilpittömästi ihan kaikille, mutta jos ensipurasu Walter Hilli, että et ole mieheltä mitään nähnyt, niin ehkä tämä ei kannata olla se ensimmäinen. Ei välttämättä. Se voi antaa vähän väärän kuvan siitä, mitä tulossa on sitten kyllä. Kyllä. Joo, mutta eiköhän se ole tästä sitten Walter Hill ykkösmaratonista tältä kertaa sitten. Ja kirjoita sinä kommentteihin sitten, että oletko sä nähnyt nämä kaikki, mistä puhuttiin ja mitä sä oot niistä mieltä, koska se kiinnostaa meitä aina. Ja kerro myös semmonen, että mitä haluaisit mahdollisesti Walter Hill 2 maratonissa, että meidän pitäisi käsitellä, niin sekin kiinnostaa meitä vielä. Ehkä vielä jopa enemmän, että tiedetään mitä tehdä sitten. Mutta seuraavalla kerralla, kun elokuvan ekspertit palaavat, meillä on hieman eri aihe, mutta ehkä sen jälkeen sitten palataan taas Walterin seikkailuihin. Mutta kiitoksia, että jaksoit katsoa tämän mammutin tänne asti, ja me todellakin nyt poistumme tästä ruudun äärestä. Ei mitään. Seuraavaan kertaan. Moro!